Podcastissa mukana Extrify, Foodora, DNA, Dr. Pepper, Ukko.fi, Nokia. Pelaajien podcasteissa mukana Gigantti. Ja oikein paljon tervetuloa Pelaajat Komin eSportscastiin. Jakso numero 31. Eikö totta? Eikö Angel ollut 30? Joo, Angel oli 30. Joo, no niin, jakso on numero 31, ja, ja kuukauden, viimeistä kuukautta viedään tässä vuodessa, siellä Varsinais-Suomessa löytyy Jussi Perälä, kuuletko minua? Jälleen kerran, ja kyllä, kuulen edelleen, edelleen että niin, niin, tota, äsken näytti vähän suksalaton kuva, mutta niin nyt se vähän pitä, pitäisi kirkastua jälleen kerran. Mm -hmm. Näinpä, näinpä. Eihän siinä... Perälän ja minun lisäksi täällä on ar arvovaltainen vieras tällä kertaa. Krister Kasurinen ja tätä nykyään entinen h Redzin general manager ja koko, käsittääkseni koko homman alkuun laittaja. Oikein paljon tervetuloa. Joo. Tai termi varmaan mitä halutaan nykypäivänäkin käyttää, niin co-founder on tämä. Eli toki Helsingin IFK tämän esports-organisaation löysi, mutta et kyllä itse oli silloin sitä aikoinaan sitä pitchiä sinne tekemässä ihan alusta saakka, että millä se saatiin sitä käyntiin, niin sain sitä co titteliä käyttää, mikä on virallinen. Ja, ja niin työtön. Ei <coughs> <Aivan. tos> Eikä ikinä lomailija. Joo, joo. joo. <coughs> kyllä, kyllä. No mutta hei, mahtavaa no. saada sinut vieraaksi. Tata, miten, miten menee tällä hetkellä? Menee hyvin. Niin kuin tuossa itse asiassa ennen, kun alettiin nauhoittaa, niin, niin, niin tota, pikkasen valittelin tätä. Kehossa on aika paljon tällä hetkellä Maitohampo On tällä viikolla aloitellut just sali treenaamisen ensimmäistä kertaa nyt viiteen vuoteen ja tuntuu, että nyt ollaan ollut ensimmäistä kertaa salilla. Semmoinen 25 vuotta painonnostoa harrastanut, mikä niminen herrasmies vei tekniikka tekniikkatreeneihin tuossa pitämään PTV-gymille juuri maanantaina. Ja voi sanoa, että 44-vuotiaista miehestä tuntuu tällä hetkellä fyysisesti kohtuu paha, äh, keho alkaa tottumaan hiljalleen ja nyt aletaan sitten kolme kertaa viikossa olisi tarkoitus mennä ja ihan hyvin ja mitäs tässä muuten. Ö, tämmöisenä ihmisenä mä oon 24 vuotta ollut työelämässä, niin nyt on ollut viimeisen kuukauden päivät ollut sille vähän rauhallisempaa, niin tässä on aika paljon itse asiassa pitänyt totutella pikkasen uuteen, uuteen arkeen ja siihen, että antaa itselleen pikkasen aikaa levätä ja ei ole koko ajan mm. niin kuin yritä tehdä jotain uutta ja mullistavaa. Niin tota, nyt on onnistunut melkein 30 päivää jo taistelemaan, nyt ollaan häviämään tämä taistelua hiljalleen, tulevaisuuden suunnitelmat alkaa paukuttaa jo sisään, mutta et, tällä hetkellä on vielä ainakin luvannut perheelle, että katsotaan on tuosta yli ja muuta, ja sitten niin sanotusti lähdetään siirtiä, kuten sanottu, ja varmaan tuossa tulee jossain vaiheessa tulee muutenkin juttu, niin tuossa on ensimmäinen, ensimmäistä luokkaa koulussaan käyvä sisupoika, joka aika paljon vielä aikaa, sanotaan isästään semmoinen kohtuu hyvä, hyvä karbonkopi seitsemänvuotias, aika suora sananne, kohtuu äänenkäs, kovatahtoinen ja muuta, <laughs> mutta hänen kanssa ja va, vaimo Maria ja koiraa ulkolle, paljon otsakoiramme 12 v Tässähän tämä muomalla tavalla arki pyörii nyt sitten ihan tämmöisten hyvin yksinkertaisten asioiden, asioiden ympärillä. Voinko sanoa jopa perimmäisten asioiden äärellä? Joo, on. Oh. On, Ja sanotaan, että tässä vaiheessa, että vaikka tämä nyt saattaa kuulostaa kohtuu morbidilta nyt niin tässä puolessa välissä elämää, niin noin laskennallisesti, oh. niin, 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 niin tota, nyt oli mun mielestä hyvä aika ottaa, että niin pieni, pieni hengähdys tähän ja katsoa pikkasen taas uutta suuntaa ja muuta. Että mulla on ollut kova drive päällä since 1997, jolloin laskeudun tuolta varusmiespalveluksesta takaisin siviiliin ja siitä lähtien ollaan mentykin sitten ihan yötä päivää välillä. Parhaimmillaan on tehnyt parisataa tuntia yötyötä aikoinaan ajanut taksiin. Niin, niin, niin tota. nyt ottaa vähän tätä rauhaa ja niin kuin sanottu, niin täys kesäloma, minkä on viimeksi pitänyt vuonna 2018, niin No niin. Niin nyt, nyt vaan vedetään, nyt vedetään, happea ja akkuja takaisin ja ideoita sisään. Nyt siis niin jo, että ideoita on alkanut tulla taas ihan eri tavalla. Että mm. lepo, lepo, on auttanut miestä jo, mutta nyt pitää olla vielä vähän malttia ja vähän vielä lisää levätä ja sitten aletaan katselemaan uutta tuulta. Kyllä, kyllä. Tota, pakko kysyä väliin, Mis, missä kävit Intin? Öö, mä olin tota, Inti kuriositeettina. Mä vietin kolme kuukautta Parolan nummella itse asiassa en, siellä en, en siellä panssariprikaatissa, vaan siinä Linnan kasarmeilla oli silloin oli semmoinen sotilaspoliisikomppania, jossa palveli ja sitten viimeiset puoli vuotta täällä itse asiassa Helsingissä Mekälinnin kadulla oli, kuuluin siis presidentin kunnia Ja siellä on seisoskellut kanssa Pressalinna edessä ja tehnyt näitä kaikkea juttuja. Kato, kato. Joo. En, ennen, ennen, kuin tästä tulee liian taruhohto, niin mä voin myös myöntää <laughs> oleni komppania yksi vihattuimmista <laughs> ihmisistä. Eli mä, mä, mä en ollut kovin, sanotaan, Mä en ole ehkä semmoinen ideaali varusmies palvelemaan Joo. siinä järjestelmässä, mutta 285 vuorokautta ven kunnialla päätyy ja, ja tota, no se, sen jälkeen ei ole kyllä kutsuja itse asiassa tullutkaan takaisin, mutta ilmeisesti on tämän perustelun että opin, opin ensimmäisellä kerralla tosi, tosi hyvin kaikki. <tos> Toi on Päin, <coughs> koska niin mä, siis mä olen miettinyt itse omalla kohdalla, että mä, mä olin laivastossa, niin mä mietin, että se olisi kyllä ihan no. hauska sinne päästä, mutta laivalle kun ei pääse niin kertaan, niin se on vähän erilainen asia sitten, että se on mm. vähän erilainen mm. ehkä kokemus myöskin lähteä sinne kertailla, vähän seilata tuonne Kyllä, mutta oli, oli sanota, että nuorempana oli vähän niin kuin erilainen, erilainen buugi koko paikasta, mutta kyllä nykypäivänä kun miettii, niin oli hyvä käydä läpi. Siis se, se oli jälleen kerran niin kuin ensimmäisiä tämmöisiä asioita, missä opit elämässä, että on tiettyjä asioita, mitkä, mitkä niinkun, omalla, omassa, omalla kohdalla niin kuin velvollisuutta, niin, että ne pitää mm. tehdä ja oppi, oppi, siihen, että kaiken ei pidä olla liian mielekästä ja mukavaa. Että välillä on, välillä on niin kuin palveltava isompia kokonaisuuksia kuin pelkästään itseä. Kyllä, se, ja se on no itselläkin aika samanlaista ehkä ajatukset. Niin no mulla, on, on, tullut kertauskutsuja nyt puolentoista vuoden välein. <lossi> mä käyn niin kuin viikon puolitoista aina vähän väliä kertaamassa. No mä, mä itse asiassa on kattelukin. Se on, joo, on, no. on sekin. Kyllä, niin siinä tavalla kun on päässyt sinne, niin on ehkä sitten päässyt arvostaa sitä, sitä, että kuinka, kuinka, hyvä juttu se sitten olikin vaikka, vaikka nuorena kollina, niin ei sitä silleen, ei ajatellut. Ja, ja, kyllähän se niin kuin monelle on, on, aika kova paikka, jos, jos sanotaan, että on, on hyvin tämmöinen, miten nyt sanoisin, itsenäinen nuori äijä, ja jolle ei ole koskaan ehkä sanottu takaisin. Ja sitten sit, kun tuleekin joku sanoo, että turpa kiinni, niin <laughs> sit sä et voikaan, niin et se, se on tosi kova pala, ainakin mulle se oli itelle, et niin ei, ei ollut niin mitään semmoista vapautta. Joo jopa. ja se, mä en tiedä, mulle ehkä tosta kulmasta, jos me tähän käydään vähän tätä asiaa, niin mulla mm. oli enemmän sitten, taas, mä oon ollut ihmiseen sellainen, että mä oon aina ollut, mulla on löytynyt niin kuin vastauksia ja ajatuksia ja muita, niin mä ehkä tossa niin kuin asiayhteydessä yhteydessä kärsin enemmänkin siitä, että ei ollut vapaa semmoiselle niin luovalle ajattelulle. Kaikki oli hyvin mm. selvää ja joku muu sanoi, että miten se tehdään ja muuta. Ja se oli vähän tietyllä tavalla, että se oppi tosi nopeasti siellä, että sä pystyt perustelemaan, miten se voisi tehdä esimerkiksi paremmin, mutta sillä ei ollut mitään merkitystä, koska komentoketju. Se, se, oli ehkä, missä mulla alkoi Kyllä. sitten tulla ne ki kitkat sitten, mutta et... Joo, sieltä, sieltä, sanotaan, että siihen riittää oma podcast-jaksonsa siihen mun, sen kyseisen 285 päivä mutta meidän pitää sitten jos, jos, joskus, joskus, lisää. Meidän pitää myydä tämä idea PVL, ja lähdetään tekemään podcastia PVL, jos täs, jossain ei sport tai muuta vastaavaa, että käydään jotain vanhoja juttuja no. lävittä. Se olisi oikein hauska. <laughs> Joo, siis tämä reality, niin on paskimat, paskiten palvelleet <laughs> ihmiset, niin se on varmaan, mä pääsin mä varmaan erikoisjakson sinne. Mun lähtö oli tota, niin, niin, sillä tavalla, kun pääsi lähtemään sieltä, niin mä menin suoraan niin kuin, tota, yli Luhnantille, menin sitten ovesta sisään, mä en mitään tervettä mä, en, mä tullaan, kenen paperin, mä pääsen vittuun täältä. Sitten se vaan mm. sanoi, että nyt perä otatko uudestaan? Kyllä. <laughs> niin, kyllä. uudestaan, että pääsin pois. <laughs> kyllä. kyllä. itse asiassa kävi sille hassusti, että mä sain passini uh, tunnin viimeisellä minuutilla, kaikki muut oli jo lähtenyt. Oh. <laughs> Mut mä, olin, oli henkisesti mielestäni siinä vaiheessa niin hyvässä paikassa, jo, että mä käytännössä katsoin, että mä olin oli, siellä istuskeli ja vapautuspaikassa, me tyytyväisenä, koska työni oli siinä vaiheessa tehty siinä kyseisessä instanssissa. Siellä oli muutamia ihmisiä, joiden kanssa meillä oli henkilökemiä tosi huonot, ja mä olin tietyllä tavalla muutamia kymmeniä päiviä aikaisemmin saanut pikkasen, tota, pikkasen niskalenkkiä siihen tilanteeseen, vaikka kanta henkilökuntaa, niin, niin, tota, <laughs> mä, mä, olin ihan tyytyväinen. Ja mä tulin sieltä, ja mä muistan vielä erittäin hienosti, mulla oli siinä Mekelin kadulla, mulla oli kaverikööri odottelemassa siinä, niin ne oli sitten joonut puolet mun oluista jo totta kai, kato, kun ne oli venäillut siinä useita tunteja meikäläistä, mutta siellä oli ensimmäinen ensimmäinen ollut tavattuna mulla oli yksi kaveri vetänyt semmoiseen korkeaseen polviasentoon ja tarjosi huurteisen alueen siinä heti vapautumisen yhteydessä. Kyllä, Hien kyllä. kyllä. On. <läh> tota, hyvä. Inti oli ja meni, mutta hmm. nyt, nyt tuota somesta on, on, ketkä on tarkkaavaisimmat sua seurannut, niin on nähnyt tämmöisen kuin Krister 20 Hmm. Niin, niin mitä, mitä, tämä käytännössä tarkoittaa ja miten, mikä oli edellinen versio numero? Öö, sanotaan 1.5. lähdettiin hakemaan siinä vaiheessa, kun mä irrottauduin tuolta pitkästä, pitkästä pestistä niin teleoperaattorilta, jossa mä työskentelin 11 vuotta. Eli kuten sanottu, niin öö, löysin elämästäni semmoisen vaihteen, että mulle ei ole koskaan tule semmoista moodia, että mä istuisin jossain palmun alla ja nauttisin lämpimästä pieni margaritta kädessä. No okei, okay, mä en pysty juomaan alkoholia siitä kohta lisää, mutta et, en pysty juomaan alkoholia myös loppuelämäni aikana. Mutta, et, et, mä, mä lähdin hakemaan merkityksellisyyttä ja tämä retsi oli niin kuin ensimmäinen askel siihen, että sä rupeat tekemään asioita, jotka on merkityksellisiä ja se ei ole vaan sitä, että sä suoritat elämässä lävitte, vaan sä alat hakemaan semmoisia niin väyliä tehdä asioita, vaikkakin välillä vähän vaikeamman kautta, mistä löytyy se merkitys. Ja se on, niin kuin mä olen sanonutkin, että todennäköisesti mitä muut haluaisi se, että sut tullaan hakemaan sinkkiarkusta jostain balilta, jostain rannalta sitten viimeiselle matkalle, mutta mennään hakemaan työpöydän äärestä todennäköisesti 92-vuotiaana. Kyllä. Mä, mulla jotenkin näen tällä hetkellä elämän vielä niin kuin silleen tarkemmin, että Tämä on, niin ihan, ihan, suoraa putkea. Mä, mulla ei ole mitään semmoisia odotuksia millekään eläkejälle tai millekään muullekaan, vaan mä niin tästä eteenpäin pyrin tekemään asioita silleen, että vähän niin kuin kaikki, mitä mä teen, on tietyllä tavalla semmoisia niin legacy-projekteja, mihin mä haluan lähteä mukaan ja mihin mä haluan laittaa kaikkeni ja tietysti täyden ambitioni mukaan ja sitä kautta sitten tehdä niistä parhaita mahdollisia juttuja, mitä saadaan. Toki tähän päälle vielä nyt varmaan viittaatkin siihen 2.0 myös, että mm. se 1.5, niin se myös paino 60 kiloa enemmän se kaveri silloin aikoina. mulla alkoi tulee siis hiljalleen se, että mä oon yli 40 kaveri niin alkoi jo tulee sanotaan, oli vähän polvet kipeät assembly viikonlopun jälkeen, selkää pakotti. Lääkäriltä tuli yllättäen sellaisia kommentteja, että ei vieläkään vere, veri, ei näytä hirveänkään pahalta ottaa hommia, että niinku... Ylipaino on aika huomattavasti liikaakin. Ja mä tästä sitten vähän niin kuin opistavaaria. Siinä värehdin sitä pari vuotta vähän ja yritin löytää semmoista niin kuin aukkoa, että mistä pystyisi aloittaa. Sitten tuli äh, kuiva, erittäin erittäin tota, rutinoitunut pandemia, joka mahdollisti sit sen, että koska mulla ei ollut oikein mitään muutakaan hirveästi muuttuvaa mun arjessa, niin mä ajattelin, että viedään se viimeinenkin nautinto pois kahvin lisäksi, mikä on, eli ruokailuja tässä tapauksessa myös omalla tunnesyöntiä. Ja tota, se, no niin. se, alkoi tekemään kovaa tulosta. Ja sitten ruvettiin tähän 16.8. pätkävastalla. Kyllä, että kyllä. Tällä se näkyy. Joo, joo siis ky kyllä tässä on ihan itsekin on tyytyväinen. Nyt toki seuraavat kaksi vuotta tulee olemaan kriittisiä siinä, että se miten se lähtikin, niin siinä on mahdollisuus tulla aina takaisin. Ja kun puhutaan siitä, että se on varmaan sellainen 50 prosenttia ihmistä, jotka pystyy pitämään sen painon kurissa, niin nyt se ehkä minulle vaikein osuus nyt, kun toi oli hirveän mustavalkoista ja helposti ymmärrettävää itsensä väkistämistä tuo viimeinen 13 kuukautta. Mm. Nyt ollaan sitten siinä, että nyt mä oon sillä harmalla sektorilla, missä pitää itse niinku omilla voimavaroillani ja semmoisilla niinku mukautuvilla säännöillä pitää sitä hanskas, niin kuin just puhuttiin tuossa toi saliharjoittelu ja pitää niinku järkevästi syödä muuskin, muutenkin, koska mun keho tällä hetkellä pyrkii painoihin, jotka on sitten alkaa olemaan 50 lähentelevälle miehelle alkaa olemaan sit jo aika, aika Tuntuuko toi pelottavat myöskin nyt toi, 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 uusi aloitus sitten tuossa kohtaa sitten, kun se ei ole tosia tosiaan öö, joo, koska mä oon ehkä ihmisenä, mä persoonana semmoinen niin mustavalkoisempi ja mä oon, niin kuin, teen asioita, jotka on hyvin selviä tosi helposti, joka on hassu, että mä en sitten taas just tuli mieleen tuosta toi armeija, niin se ei, ollut, se ei ollut ihan selkeä mulle silloin vielä, Mut et, mä, mä, pystyn paljon helpommin tekemään, että sanotaan, että Sireni Mike alaisuudessa tai vierellä tai miten se halukaa käyttää, missä me tehtiin, niin tota, Mä uskalla sanoa, että siinä olisi ihan sairaan moni ihminen, olisi jossain vaiheessa vain niin mennyt lukkoon, loukkaantunut, vetäytynyt pois tai muuta. Että se kyyti oli todella raakaa, todella ankaraa. Siellä ei, siellä ei tunnettu mitään semmoista, että mulla oli vähän huono viikko tai muuta, vaan se oli, mm. se oli semmoista niin kuin jatkuvaa, vähän niin kuin raivoja puskuja. Sieltä löysin kanssa itsestäni semmoisia puolia, että kun mä oon yrittänyt vähän silleen, mitä mä sanoisin, yhteiskuntakelpoisesti aikaisemmin tehdä asioita sille, että mä teen asioita kovasti, mutta se, et että se näyttää erilaiselta pinnalla, nyt mä ajattelen, tehdä silleen, että annetaan kaikkien tunteiden vaan rönsyllä läpi, että harmittaa, se saa näkyä, sä oot vihanen, se saa näkyä, että mä niin annoin itselleni silleen, olin armollinen, että annoin itselleni, niin kuin, että mä näytän sitten, että miltä se kanssa se homma tuntuu, ja, ja tota, se on nyt sitten innoittanut myös ihmisiä, eli mulla on itse asiassa yksi pariskunta tuossa just vastikään laittanut mulle päivityksiä, niin pariskunta on nyt kolmes vai neljäs kuukaudessa laihduttanut yhteensä 50 kiloa painostaan, tulivat kysymään multa, haluaisin kun mä auttaa heitä tässä ja on niin kuin, opettanut heille vähän tätä tapaa, millä se paino lähti ja, ja, tota, siitä on tullut kaikkea tuommoista hyvää, Et vi vihdoin mm. niin pystyy olemaan se oma täysi persoonansa eikä se, että mitä ihmiset haluja olettaa, että se olisi vain. Kyllä, kyllä. No tossa, tavallaan, niin kuin toi... <coughs> puhuitkin tuossa siitä, että, että oli niin kuin semmoinen se 1.5. juttu sulle, eli tota, käytännössä se oli semmoinen merkityksellinen juttu, joo. mikä tuli vastaan, se lähitsi niin tavallaan joo, kilpapelaaminen tuli ehkä isommalti siinä vaiheessa kuvioihin, mutta olitko sä hmm. niin aiemmin ollut niin gameri ylipäätään ja, ja muuta? Oon mä hetki ollut, eli hetki joo. muun kohdalla tarkoittaa 1983 mulle on hommattu Atari 2600 konsoli ja selkeä, pelannut pelejä intohimolla läpi, Commodore 64, -set, Amigat, siitä, siitä siirryttiin PCl ja muuta. Öö, mä oon vähän ehkä vanhempaa koulukuntaa kuin varmaan keskiarvo kuuntelija tässä näin, mutta mun silloin nuoruudessa se oli silleen, että kun se oli noin 16-17, mä en tiedä siis onko kaikilla käynyt vähän sama, mutta silloin tiedätkö, isät tuli silleen, että nyt olisi poika aika vähän aikuistua. Nyt mm -hmm. pitäisi tehdä vähän enemmän semmoista, että olisi kivempi, no tämä nyt on vähän karikoiden, mutta olisi kivempi, että jos menisit ottaa pikkasen brenkkuu tuolla on tuommoisia tyttöjä, sun pitäisi saada jonkin sorttinen alkoholiongelma ja todennäköisesti <coughs> joku, tiedätkö autorassi, mitä pyöritellä ja vääntää. Nyt pitäisi tehdä semmoisia niin aikuisten miesten juttuja ja mä niin kuin vähän lähin siihen tietyllä tavalla, että mä oon kutsunut itseäni, ja tämä ei todellakaan nyt ei, ei kenelläkään mitenkään loukkauksena, mutta se on hassuvaa vertauskuva siinä, että mä oon kutsunut itse niin kaappi kaappipelaajaksi. Sitten mä pelasin kaksi vuotta salaa mun vanhemmilta. Oho. Ja, tota, ja sitten yhtäkkiä mä taisin, että ei helvetti, että tämähän on semmoinen juttu, että tämä tulee seuraamaan mua koko loppuelämä. Että eihän mä voi peilata sen mukaan, että mitä nämä on niin kuin lapset, niin kuin mulla mm. jo vanhemmat, lähentelee jo 80. Niin mä, ei, hei, hei, ei, ei, sitten rohkeana 19 vuotiaana nuoren miehen mä aloin virallisesti pelaamaan aikuisena. Enkä ollut enää piilossa pc tietokoneen kanssa jossain himassa, mitä sä teit? -ka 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 katoin reality <tä -käsittelyä> <tä -käsittelyä> <tä -käsittelyä> no, mutta siis, mut se oli se stigma tavallaan. Oli, <tä -käsittelyä> niin Totta kai siihen aikaan, että, että siinä mielessä sä, sä, sä oot juuri elänyt hyvin eri, erilaisessa maailmassa sen sun mm. nuoruutesi pelien parissa käytännössä mm. kun, kun suuri osa <tä -käsittelyä> meidän kuuntelijoista todennäköisesti. Juuri näin. Ja tota sillä lailla, mutta sitten niin kun, oliko se sun, sun, pelaaminen, oliko se koskaan niin kilpailullista tai silleen, vai pelaisitko se niin sen periaatteessa pelaamisen ilosta? Vai mi pelaamisen ilosta, joo, mutta sanotaan online pelaaminen toi tietyllä tavalla sitä kilpailullisuutta. Mä en ole siis kilpapelejä, sanotaan FPS-genren pelejä tai MOBA-pelejä ja muita, siis mä oon pelannut niitä kyllä, mutta en ole koskaan ollut niissä kovinkaan kummonen eikä hyvä. Mm. Mutta ehkä sanotaan, että sellainen kilpailullisuus on sellainen, mihin mä laitoin tosi paljon aikaa, niin niin kuin varmaan aika moni muukin, niin tota, tämmöinen pieni, mä en tiedä, tämmöinen julkaisu kuin World of Warcraft, joka julkaistiin tuossa 2005 Aa. vuonna. Mä saatoin vähän, vähän, pelata sitä peliä jossain vaiheessa suluissa nyt tällä hetkellä varmaan noin 12 000 tuntia. Ja mulla on ollut vähän semmoinen termi, että tämä general manager, eli GM-titteli, tämä ei ole mun eka GM-titteli, mikä mulla on ollut siis elämässä. Eli silloin aikoinaan, kun ruvettiin miettimään, että tässä alkaa noita raideja saamaan tuossa kasaan, ja olisiko joku sellainen ihminen, joka saisi nidottua ison määrän ihmisiä tekemään asioita yhdessä, niin mä jotenkin sitten vähän niin kuin heittomerkeissä ajauduin siihen rooliin, ja mä venikin semmoista raidikiltaa sitten semmoisen kahdeksan vuotta. Mm. Eli sieltä tulee tietyllä tavalla semmoinen vähän niin kuin se ladderikilpahenkisyys, mutta et miten mä, se nyt ei ihan suoraan voi niin, olla suora, niin e liitänä, niin, mutta mm. sieltä tulee ehkä se semmoinen, että pitää saada serveri ensimmäinen tappo tai joku tämmöinen niin kuin jostain mm. muuta. Niin sitä kautta se on luultavasti tullut. Ja ehkä mulla siis eSportsin kanssa, niin äh, varmaan aika monella muullakin, niin tota, ensimmäinen The International Dotassa, niin se, se avasi niin kuin silmät ihan täysin täällä Suomen päässäkin. Eli noin, niin on se kymmenen vuotta sitten. että mm. Herra muuten, että nyt, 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 on muuten touhuja. Tämähän ei ole, kun se näki jo silloin, että nyt, nyt, nyt sen niin lainilo homma on kadonnut, että nyt, et, tullaan niin kellareista ja lujaa ulos. Ja. Kyllä. Ja, ja se, ja se jäi kiinnostamaan sitten. Ja Siinä, siinä meni kyllä niin useita vuosia sen jälkeenkin, että vaan niin olin sitten ihan vaan niin katsoin ja fanit ja muutama vieläkin Navio on mun mielestä, hieno, hieno organisaatio. Moni on nyt jotenkin alkanut niitä dissaailemaan, kun se on siis niin regionin organisaatio. Mä tykkään vanha perinte, perinteikäs Ylläri, itsekin sitten taas IFK-fani Lätkässä, niin mä jotenkin noin perinteikkyydet aina, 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 aina niin resonoi meikäläisessäni. Niin. Mm, kyllä seurannut useita, useita organisaatioita. Nyt tietysti vielä, kun ollut viisi vuotta, tein tässä niin kuin töitä myös kyseisellä, kyseisellä alalla, niin hyvin, hyvin laajasti seurannut jatkuvasti koko ja kehitystä kaikilla regioneilla. Mm. Kyllä vain. Ja, ja tuossa niin <coughs> pelaamisesta ehkä vielä ylipäätään sen verran. Ja tämä seuraava kysymys, tai kysymyspari, no. tulee ystäviltämme DNAlta. Niin totta vähän vähän viitattiin siihen että sulla on alkanut tosi varhaisessa vaiheessa pelaaminen mikä oli eka peli mitä se pelasit ihan Space, Space Invaders oho Jaa, oh. on ihan Joo, joo. Ja, ja, siis ja huomaa se originaali, niin sitä on nimittäin kloonattu sieltä Atari 2600 pohjalta, mutta et se on ensinnäkin se, että se oli se, ja mikä parasta, niin se on käden, käteni osattamassa suunnassa, se on kahden metrin päässä se kyseinen konsoli vieläkin tuossa. Mm. Se ei ole tällä hetkellä missään kiinni, mutta et se, se löytyy se kartri, mikä löytyy vielä tuosta mun vierestä. Mutta et kyllä, se, oli kyllä. Hien, se oli hieno peli, ja se oli aika vaikeakin silloin vielä. Joo, ne, ne silloin ei, pelit ei pitäneet kädestä. Ei, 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 ja, pitkään tuntuu sen jälkeen, että nyt kun on huomannut, vaikka me pojallekin se tota, Nintendo 8-bittinen se, se, tota, konsoli, niin kyllä huomaa, että vaikka sekin on siinä vaiheessa, kun ostettiin, se oli joku 5-6-vuotias, niin ei mitään, eihän sillä ole mitään vetoa niissä vielä. Raivos mm. ensimmäisessä kartassa ja muuta. Ja nykypäivänä, jos lapsi ei, lapsi ei saa pelattua sitä peliä niin kuin 12 niin se lävitty, niin se on ihan, ihan roskaa. Et oli, oli, ne vähän vaikeita. Se opettaa hermoja. Se opettaa juu. hermoja ihan oikeasti. Mulla on, mulla on Nessin kirvy tuossa, niin, niin vähän matkan päässä kan ja se on myös hmm. vaikea, se on vaikea. Oh, on, on, se ja on. siis tuo just samoin kirvy ja noita originaalimarjoita ja tuollaisia, niin kyllä se tuo tuskalle, että hei, missä mun sprinttinappula, miksi tämä hyppää tuon niin kuilu yli ja muuta. Että... Kyllä. Samoja tuskia muista ja katson ylpeydellä tietysti isänä nyt, kun mä tiedän, miten ne tehdään, ja se ei tiedä, joten... Se on sen, sen, on ratkaistavaksi. Mä vaan, mä vaan seuraan sieltä taustalla että on tulla vielä paljon oppimista meikäläisiä. Kyllä. meni mennyt ohitte. Ei, ei mutta olen on sanonut pojalle, kun se on raivannut tuossa, että hän ei onnistu muuta vastaavaa, niin on kyllä lohduttanut. Niin muutenkin ajatuksena, monessa muussakin asiassa, että mä sanoin, että siitä tulee paljon parempi versio kuin meikäläistä. Mm. Ja me, se, ei mene hirveänkaan vanhaksi, niin kuin tämä tapahtuu. Ja mm. se, se, että mitä se tiesti onko se sitten hänelle harrastus, tai tuleeko hänestä joku, multa on aika kysytty, että tuleeko pojastasi e-sports pelaamaan. Se on, se semmoinen, mä voin tukea kaikkea, kaikkea, mitä se tekee elämässään, mutta se, noin, no, se saa tehdä itse noin päätöksiä. Mm. Mutta on se, ihan tämä vaan vinkkinen viimeisen teen jälkeen, kun halus katsoa myös pelejä, niin hän on pelannut Dotaa siis seitsemänvuotiaana. Oh. Että hän halusi hän halus pelata, ja mikä oli vielä naure, niin hän halusi pelata Morflingilla, kun se on kivan näköinen. <coughs> sitten se pelasi, sit se pelasi botteja vastaan siellä raivossa ja muuta vastaavaa. vaan mä vaan yritin pitää <coughs> peltoreita siinä vieressä <coughs> päässä. Mutta et, tiukka, tiukka, 45 minuutin setti, että kyllä hän, no. niin yritti, yritti voittaa. No mutta onhan morfling, onhan se nyt kivan näköinen. Oi, <coughs> oh, ja se on hyvä katsoa, että kärry pelaa, eihän voi nuori mies mitään supporttihaamoja valita. ei, <coughs> <Valiitsi itse tos> joo, kyllä, kyllä Kyllä, midihaamoitiin. Juuri mm. näin. No, mm. sitten tota, toinen DNA-kysymys. Yleensä Vieraana on ollut ehkä pelaaja, joka on, tai mm. niin kuin, joka on ammattipelaaja, mutta sä nyt et varsinaisesti ammatiksesi ole, ole itse pelannut, niin kysytään Ei. kysymys päin, että mikä on kilpailullisin lempipelisi ja mikä on sen jälkeen seuraava lempparipeli? Voinko näin sanoa? Joo, no siis tämä on helppo, mä oon vähän niin kuin vuotanut, Öö, Lempikilpailullinen peli niin on ehdottomasti ja ylivoimasti Dota 2. Mä oon 5.5 kiloa tunteja laittanut siihen. Mä oon aivan umpisurkea siinä. Mutta se on semmoinen, mistä mä tykkään. Siis se pelin logiikka, miten se toimii, on parempi. Mä, mä en tiedä, siis mä oon pelannut paljon FPS-pelejä, mutta se ei ole se genre ollut niinku ikinä meikäläiselle. Mm. Ja ehkä niinku lempparipeli, jos sit niin kuin jos sitten taas katsotaan tunneessa, niin kyse sieltä tulee aina välillä. Mä olin tuossa pelaamassa sitä klassikkia nyt vuoden verran vedettiin vanhojen kavereiden kanssa nämä perinteiset moltenkorot ja muut vastaavat. Ja olin mä itse asiassa tuossa retailinkin puolella käymässä, että vedin mä nyt taas tuon viimeisemmän tierin noita raideja vedin heroikkina lävitteet että sai mm. se niin kuin ahead of the curve tota, achievement ja muuta. Mutta kyllä mä veikkaan, että niin kuin tuo Dota, Dota ja Vovi, niin varmaan viimeisen 5-10 vuoden aikana niin kyllä mulla ylivoimasti eniten tuntee jo noissa mm. <tuh> Ja täytyy kyllä. sanoa tuosta Vovista, kun sanoit, että se ei ehkä niin esportsa kilpailupeli ole, niin kyllä mä sanoin, että se on tosi kilpailullinen, koska just niin kuin se on se niin kuin maailman ensimmäinen tappo jostain raidista, mm. niin se on iso juttu. Mä tykkään nyt katsoa aina ne aina, kun niitä tulee aina joku uusi. Mä itse no. olen pelannut joskus silloin ihan niin vanilla aikoina, mutta niitä tykkää edelleen katsoa. Sitten se PvP, mm. mutta mm. no okei, blitzari vähän kusii sen, kun ne ei lähtenyt siihen mukaan ihan täysin. Että niin, koska se oli, on. Ja mulla on aina, mä olen siis täysin pvp pelaa, koska mulla on sitten taas PvPssä, niin mulla on... Se saattaa näkyä myös välillä mun ulostuen. Mulla on melkoinen temperamentti. Ja mä on, mä käsittelen aivan surkeasti. Tai siis että varmaan jokaisella on jo näissä niin esports organisaatioissa on mukana, niin kaikilla on varmaan se hetki pystyy myöntämään sen, että kyllä tässä on niin muutaman kerran huutanut tyynyä aika lujaa. Vaikka et ole pelaamassa niitä pelejä siellä, niin saati sitten jossain PVPssä, kun miten se on vanhalle herrasmielekin tulee aina se olo siitä, että siellä on joku 15-vuotias nuori karskea, Tietysti miestä on naispuolinen, en siinä näe mitään eroa, niin ihminen, joka sitten vie sua kuin litran mittaan, niin kyllä kyse, se, kyse, jotenkin kyse, kyse, kyse ottaa niin päähän. Se mutta ottaa päähän. Tulevaisuuden on. juttuja ei, ei, pysty enää, ei, ei, välttämättä kaikessa pysty olemaan niin nopeana. Ei tuo. pysty. Mm. Ei, mä voin sanoa, kun mä itse pelan tai it, ja niin edelleen, niin edelleen pelaa välillä, niin sitten sä katsot siellä profiilia, se on se 15-vuotias finninaama siellä vetää sua, just kun... Ei, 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 Onneksi se on parempi kuin minä itse, Mm. Niitä on kiva katsoa niin näin päin. On kiva katto, no. että ne osaa se hommaa, mutta niinku, vetää silti hille että niinku, et kuvittelet, että mä olen vielä jotain, mutta sitten silleen, että nope, et Joo, ja me ollaan tätä varten perustettu tämmöinen, tota, mä kutsun sitä melkein niin terapiaryhmäksi tämmöinen, meillä on tämmöinen salaseura nimeltä Senile Esports, missä me ollaan tätä nyt käsitellyt aihetta psykologisesti ja henkisesti ja mentaalisesti nyt silleen, että meillä on vanhoja tosi huonoja CS-pelaajia niin ryhmäytynyt siellä yhteen, että siellä on IFK-viestintäpuolelta ihmisiä ja onhan se teidän tuttu Arttu Olvari-Hämäläinenkin siellä ja meikäläinen ja olisiko siellä vähän ensältäkin porukkaa ja muuta. Se on aika paljon tämmöinen niin kuin iso isola kolme-nelikymppisiä jotka ehkä tietyllä tavalla jo tiedostaa, että me ollaan aivan sukkia siinä pelissä, mutta yritetään välistä aina nauttia siitä. Se ei ole aina, ei ole kyllä nautinut, että jätkien kanssa pelata siellä, mutta yritetään nauttimaan CS-pelistä niin omilla ehdoillamme. Se on hyvä. Se on. Se on hienoa. Se on kovin raskasta kyllä, mutta just se, että pelit voi keskeytyä sen takia, että lapsi heräsi tai muuta, niin siinä on tietysti nämä keski-ikäisyyden mukana tuovat haasteet myös. Mutta Mut se on, niin panosti, aina, aina se on kaikki ymmärtää se sitten myöskin, että et mulla on näitä oikean elämän realiteetteja myöskin, että et mun pitää hoitaa tämä asia. Mm. Niin, tai ymmärtää. Mä, mä olen sitten taas hirveän mustavalkoinen noissa, että sitten kun isä pelaa, ja tämä ei nyt saa kuulostaa siltä, että meillä on, niin kuin vaimo millään tavalla missä alistessa suhteessa, mutta sitten kun ovi on kiinni ja täällä pelataan, niin liekit pitää näkyä ennen kuin saa tulla vaivaamaan. Et joku sellainen järkevä syy pitää olla, että tulee mm. ovesta sisään. Ja, siis ja Meillä ja me on ollut tosi kun me ollaan oltu kimpassa nyt on ollut lähemmäksi 16 vuotta, niin me ollaan ollut aina se selkeä, että tämä on niin kuin isin autotalli, isi on autotallis, isi haluaa rauhassa, koska maailma runtelee aina välillä ja isin pitää päästä pakenemaan johonkin. Ihan hetkeksi, se sitten, sitten tulee taas omana ehenä itsestä ovesta takaisin niin ulos. Mutta, että, mutta että se, se, on sille ollut hyvä, mutta että, tämän, tätä kautta, kun asiat on niin hyvin, niin kyllä mä aina välillä silleen, siis, että nyt pakko laittaa pääsee tai se pitäisi taas mennä syöttää jotain, että meillä on 20 minuuttia, menee eikö näin. Et, Kyllä. kaikki menee tietysti niillä omilla niinku, realiteetilla. Joo, siis mä otan tuon, koska niinku, nyt mä, oon niinku, omassa parisuudessa sanonut että niinku, et niinku, mun on aika just tää, ja niin edespäin, että se on niinku, se, että myöskin vähän wind down. Myöskin, että tää on se mun autotalli, että niinku, niinku, mm -hmm. mihin mä menen sitten niinku, rentoutumaan. Joo, joo, siis mä, ja mä oon luovuttanut tää autotallivertauskuvan niinku, sadoille miehille, ja tietysti muutamalle itse naisillekin, jotka on kovin geimereitä, niin tässä niinku, vuosia aikana. Se on mun mielestä kertoo todella hyvin sen, ja se on jopa niin kuin, resonoi vanhemmassa sukupolvessa, että vanhemmat miehet ja naiset ymmärtää, niin niin. Eli siis vaan joku niin kuin, te, paikka, että missä saat olla mm. rauhassa ja tehdä juttuja. Just näin, ja se mikä tässä on vielä hyvä, että mä oon fyysisesti, niin kuin, fyysisesti paikan päällä, mutta henkisesti tietysti hyvin kaukana, koska fokus on aina peleihin, kun mä pelaan, niin kyllä se, se tulee kumminkin semmoinen putkinen, että sitä pitää niin kuin paina, painaa, siinä, mutta joo, se on. Se, saa, saa, käyttää. Niin kuin Otan Kyllä, tuo. kyllä. Joo, otetaan oli vertaukset käyttöön. Mutta mm. tuota, ennen, ennen, kuin maailma alkoi kolhimaan, niin toivottavasti vuonna 2016 ei hirveästi kolhinut, kun Hifki, ja, H H Hifki, Hifki päätti synnyttää Horetsin sinun kauttasi. Niin, tuota, minkälainen se, se, aloitus oli? Te tulitte OVn kanssa ulos, Overwatchin päädyitte. Joo. Miten se kaikki tapahtui? No lähdetään tästä liikenteeseen. Tähän kaikki lähti, mä voin kertoa pähkinänkuoret nopeasti, niin mun ja IFK yhteinen matka alkoi 2014 keväällä, jolloin mä olin organisoimassa itse asiassa mielenilmausta heidän toimistolleen. Okay. Ja tämä koko homma lähti tästä. Eli kausi oli mennyt täysin surkeasti, tiputtiin Lahden pelikanssille. Sai, Arttu, mm -hmm. kuuntele tätä, se on vieläkin huonompi joukkue. Niin, tota, me, me, oltiin, me oltiin tota, oltiin semmoisessa tilanteessa, että vähän niin kuin, en mä tiedä, mulla meni hetkellisesti, meni vaan hermot, ja mulla yleensä, kun menee hermot, niin musta tulee hyvin toimelias siinä, missä jotkut ihmiset, tii, että sä paiskoo tavaroita huutaa raivoa, niin mä ajattelin, että no tehdään silloin, Facebook oli tietysti vähän uudempi juttu, ja nyt enää kovin uusi juttu silloinkaan, niin mä tein semmoisen, että tehdään tämmöinen ryhmä, hei, että, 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 tota, että mielenilmaus IFK on urheilullisen niin kuin, johdon pakia niin takia tai puolesta, vai mä en muista, miten se meni, mutta että Tämä oli hyvä läppä siihen saakka, kunnes mulle soitettiin puolta tuntia, myöhemmin iltasanomista, että moi, saat järjestämässä tämmöistä mielenilmausta. Ja... -ole, olen Ole, ole joo. Mä, olin, töissä silloin ja sitten menin katsomaan, niin yhtäkkiä siellä ryhmässä olikin ihan sairaasti porukkaa. Mä olin, jaa, että näin, näinkö sitten pääs käymään. Ja... No, torttapa tortta siinä. Nyt sitten käytiin pari haastattelua läpi se Hustas Bladet, joka jos sen jälkeen ei ikinä mua haastattelutkaan sitten enää, kun ne tajusivat, että vaikka mulla on ruotsinkielinen etunimi, niin mä en puhu ruotsia äidinkieleksi, niin, niin, tota, niin, tehtiin näitä. Ja, ja tota, sitten se alkoi se mielenilmaus menee vähän tiedätkö, enemmänkin siihen, että mennään ottaa roskapankkiin tiedätkö, pohjiin pohjia yhdeksältä aamulla ja heitetään tyyli tiiliskiviä IFK toimistoikkunasta mm -hmm. läpi ja muuta. Niin järkevänä miehen mä venin tietysti siinä vaiheessa vedin käsijarruun. Käsijarruu, tota, homman kanssa, mutta me mentiin sitten loppujen lopuksi tutustumaan, olin tutustunut tämmöiseen herrasmiehen tämän, tämän kohuaikana kuin Petteri Linnavalli, joka siis rakas vielä nykypäivänäkin, sitten voin, voin sanoa, vaikka en organisaatiossa enää työskentelekään, niin, niin tota, hän otti yhteyttä moi, että, että tämän sijaan, että tämä nyt ei tapahtunut, haluaisitte tulla puhumaan heidän tota, urheilutoimen johtajansa Tom Newbodnaksen kanssa. Tietysti helsinkiläiset kuuntelee, että varmasti tietää että kyseessä legendaarinen legendaarinen sitten taas GM IFK, IFK puolelta, Ja tota, se oli aika jäätävä mennä se patunkaan istu sinne, kun ensimmäinen keskustelu alkoi siitä, että se kysyi eka kysymys, että niin sä oot sanonut että me tehdään tätä pelkästään rahan takia. Ja siitä, siitä lähdettiin sitten työstämään ja me saatiin itse asiassa aika teokas tehokas tunti siitä tehtyä ja, ja tota, hetken myöhemmin mä sitten, siitä jäi elämään semmoinen Kamraatit-niminen yhteisö, ja nykyään se on yksi näistä IFK kannattajayhdistyksistä. semmoinen tuli pyöräytettyä siihen vielä hmm. siinä matkalla. Ja tota, sitten mä aloin tekemään IFKlle, tässä on siis että tässä on pitkä sillä, mutta se löytyy kumminkin. Mä aloin pyörittää tota IFKlle semmoista, mä olin pitkään jo halunnut silloin niin tehdä podcastia jostain, ja mä rupesin tekemään tämmöistä Kamraatit-podcastia, silloin 2014, missä haastatellaan pelaajia ja yrittää niin kuin pelaajista löytää semmoisia niin niin tarinoita. Ei se, että mitä ne tekee kentällä ja mitä ne on niin kuin tehnyt nuoruudessa ja missä ne on pelannut junnuna, vaan niin kuin löytää se niin kuin persona sieltä niiden statistiikkojen mm. takaa. Ja mä teinkin niitä jaksoja varmaan semmoinen seuraava pari vuotta siitä, niin tein varmaan semmoinen 50-60 kappaletta. Ne löytyy Spotifysta, jos joku nyt haluaa mennä sitä mun anemista räpelystä kuuntelemaan. Mä en ollut ihan näin hyvä puhumaan silloin vielä. En mä nyt oikein vielä, kovin kummonen, mutta mä saan sentään vähän pidempiä lauseita muodostettua silleen, että ne ei ala tökkimään heti ensimmäisen kahden lauseen jälkeen. Mutta, siitä sitten mennään syksyn 2016. Mä olin just itse asiassa tehnyt Lennart joka nyt itse asiassa just eläköityy kanssa. Oltiin tehty haastattelu ja me istuimme Helsingin jäähallisin kahviossa ja IFK on tuottaja mä en tiedä, voiko media tuottaa vai millä termillä menee nykyäänkin vielä duunissa, Sellainen kuin Eetu Hyvärinen tuli puhua siitä, että tuo e se alkaa olla jo iso juttu, että mitenköhän, että pystyisikään tuota IFKta niin tuohon, tietysti heti ajattelin, että jumalavita, että kaksi isoa semmoista asiaa, mä ollut IFK fani ihan pienestä pojasta saakka, ja tämä niinku mm. läpikin, niin tämä pelaaminen tuli mulle noin 5-6-vuotiaana, tuli aika lailla täys jo itselleni kanssa, ja mä ajattelin, että kyllä mä voin tähän asialle tehdä jotain, ja Seuraavat kaksi viikkoa mä tein semmoista esitelmää ja sitten esittelin sen hetkinen, oliko se nyt syyskuussa vai lokakuun alussa. Lokakuun alku jo 2016 on toimiston väelle ja siellä oli hallituksen puheenjohtaja Timo Everi oli messissä ja muistan, se oli 14-sivunen dokumentti, pdf ja sivun seitsemän kohdalla sanotaan, että kyllä me tehdään tämä. Ja se oli hassutarina tarina siinä, että Timo Everi vaiheessa näytti mulle peukaloa, että kyllä me tehdään tämä, ja se lähti vetää sitten paikan päältä. Mä olin hetkinen, että mihin se nyt meni. <totus> ja siinä <ihmiset> tuli, että <tus> Joo. Joo, tämä on vihreä valo on nyt, että käydään kumminkin tämä dokumentti ja piruttaa vielä lävittää, sitten mä jatkoin sinne päätyyn. Ja... Sen jälkeen piti tulla erittäin huolellista brändityötä ja muuta loppuvuoden, kunnes sitten joku jätkä onnistui, oliko se nyt itse asiassa taidolla Patjaksen Jussi, niin onnistui Järvisen Antin kanssa, joka oli siis tai vielä vähänkin aikaa sitten vielä Jimsin toimitusjohtaja juttelemaan tästä, että nyt olisi tämmöinen, tämmöinen tuloillaan, ja hän tarjosi sitten meille tota Game Expoista, ne sanoi, että heillä olisi lava paikka, ja he pystyisivät tekemään siinä aika kova mediahype, että onnistuisiko, ja Jussi sanoi, että joo, totta kai ei siinä mitään, ja mä olin siellä innokkaasti silleen, että ah, brändityö ja kaikki tämä kehitys ja muuta vastaavaa, joka tietysti piti puskea kolmeen viikkoon sen jälkeen, logoinen, mm. kotisivuinen, meillä ei rosteri silloin vielä, eikä edes päätetty peliä, että mihin me lähdetään oikein vielä niin kuin sataprosenttisesti, niin mm. tämä tehtiin sitten, tämä tehtiin sen kolmen viikon aikana, ja sitten viides päivä, viides päivä marraskuuta 2016, niin nostiin lavalle Heikki Paasonen julkisti, ja sieltä tuli, tuli sitten meikäläinen ja kuusi meidän tota, Overwatch-miestä, se mitä muistan siitä päivästä, mä olin aivan kauhuissani. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä olin isolla lavalla niin kuin puhumassa ihmisille. Mä oon ollut siis palvelin puolella IT-nörttinä 11 vuotta, ja mun mm. ei ole tarvinnut hirveästi siellä esiintyä. Ja se, mm -hmm. että siinä tuli aika paljon lehdistöä paikalle, oli siellä 40, muista väärin, 47 eri mediasta oli niin kuin aamulla, kun meillä oli pressi siellä, pidettiin erikseen, niin se messu, se oli koko huone täynnä väkeä. Ja siitä se aika, Aika huikea tarina. Mä, siis, <laughs> mä, mä, mä oon kuullut pieniä pätkiä sun no. suusta tässä vuosien aikana tuosta niinku koko tarinasta, mutta e, e, en täyttä kokonaisuutta. Ai, aikamoinen. Oli melko kilpatia. Eli... no tämä, oli tuota, joo. Ja tämän, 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 mm. on propsit tuohon myöskin, että siellä on toiminnanjohtaja, vaan sitten siis että peukku ylös, tämä on hyvä, tehdä ja lähtee menee. Että no, on no, niinku, persoona ja niin sanoo myöskin brändistä myöskin jotain, myöskin, että mitä he uskaltavat myöskin lähteä tekemään sitten. Juuri näin, juuri näin. Kyllä. Mitä sitten, että lähditte, me tossa kanssa, kun hieman pyörittiin internetissä ennen tätä, tätä, nauhoitusta, niin te lähditte OVn kanssa liikkeelle ja Joo. kuukautta myöhemmin niin ensi julkaisee myös oman rosterinsa Overwatchin. Niin oliko, tota, mikä, sulla oli, mikä sun oli on lähtöajatus koko niin kuin, suomalaisesta skeneestä oli silloin koska silloinhan ei ollut niin sillee paljon organisaatioita kuitenkaan 2016. Mm. Niin, mikä sun käsitys silloin oli? koko suomi skenestä vai siis niin, niin, kuin, niin koko niin kuin, su, joo niin kuin, ke ke kehittyvä ja se just se semmonen että just oli semmonen olo että se vaatii sen pienen semmoisen potkaisun, että se alkaa niin kuin nousemaan nousemaan mainstreamia, Niin kuin näin että tällainen kun urheilubrändi tulee siihen mukaan, niin se, se niin kuin lisää sitä. Kaikkiaan tietää, niin kuin itsekin tii, siihen oman kokemuksenkin kautta, niin just se semmoinen stigma siinä, että nördit vetää kebulla ja, ja esl tiedätkö, se jossain äitin äiti basementissa, kaiket työt jotain pelejä, niin se oli voimakas silloin vielä. Ja mm. Sitä lähdettiin tekemään ja mun mielestä ehkä toi, just mainitsit toi ensin mukaan lähtö, niin Hämälän Petrilta, jonka kanssa siis ollaan juteltu ihan alusta saakka ja voin sanoa että tällä hetkellä varmasti, että yksi Suomen esportkentä, niin mulla on suuri arvostus häntä kohtaan juuri tähän. Mm. Niin me löydettiin se, että tehdään tähän Suomen markkinaan synergia. Kaksi joukkuetta mm. jotka kilpailevat toisiaan vastaan ja herättääkö se sitten Siinä oli for a while, kunnes sitten taas Blizzardi, tömppää sen koko infrastruktuuri siitä, niin siinä oli tosi hyvä bugi. Meillä oli erillisiä turnauksia, tehtiin jo kisastudiovideoita ja kaikkea muuta silloin niin kuin 2017, mutta sitten tietysti tämä OVLan saapuminen ja miten se konkretisoituu sitten, että mikä se loppujen lopuksi tulee olemaan, niin sehän hmm. romutti sen koko niin kuin pelin. Pelissä itsessään ei ollut musta mitään vikaa, että ei se mikään niin kuin CS koskaan tule toiminnallisuudeltaan, mutta se oli mukava katsoa ja kun ajattelee sitä, mitä Blizzardin on tehnyt aina hyvin, niin ne pasteli ja semmoinen yksinkertainen grafiikka, se on vaan kivaa katseltavaa. Vähän semmoinen sarjakuvatyylinen sellainen, siinä oli, siinä oli, tosi paljon potentiaalia ja oli aika paljon lupaavia pelaajia, hyviä, niin kuin tarinoita meilläkin oli monta, monta semmoista, no Mikko se Emeli vaikka pystyy heittämään, joka on siis nyt vieläkin Horetsissa, niin, niin, niin tuota, tällaisia tällä, jätki oli sen pelin ympärillä tietyllä tavalla hakemassa semmoisesta uudesta pelistä semmoista niin lähtöä omalle eSports-uralle, niin, niin tota, Paljon, paljon hyvää juttu, mutta sitten yhtäkkiä kun ilmoitettiin, että niin on, että se on 20 miljoonaa tai ei tarvitse edes keskustella asiasta Franchise-liigan niin upper echeloneille, niin se oli vähän silleen, että no niin. Mitäs me sitten tehdään? No me oltiin vähän suunniteltu tämä sarja silleen, että kaveriporukat niinku periaatteessa kantaisi siihen saakka, että me voidaan napsi ne parhaat pelaajat. Sillähän se OVL meni. Mm, Eihän mm. sitä niinku, kakkostieristä ei tuettu niinku, millään tavalla siinä. Et, et tehdään silleen, että et, et te voitte siellä jossain vähän hääriä muuta, mutta me tehdään nyt kumminkin tälleen. Ja sitten ne isotkin organisaatiot. Mun mielestä varmaan Envi, yks, yhtenä Enviassi yksi niinku, paras esimerkki. Tosi vahva, hyvä brändi. Sa sairaan hyvä bugi, niillä oli tosi hyvä mun mielestä, niinku, au, niinku presenssikin jo koko niinku e-sports-kentässä, niin mm. Blizzard ilmoittaa, että niin ilmoitettiin me muuten teille, että ettehän te tällä brändillä täällä. Me halutaan kaikki tämmöiseksi niinku, homogenisoituneeksi brändeiksi, mutta te olette Dallas Fuel tästä lähtien. No mitä sanotaan, Opsikki. Niin, ja siis ka kaikki mm. tämä hulluus, mikä siinä alkoi, niin se oli kyllä aika pitkälle verrattuna siihen, että kun sehän OVL, ne niinku, ensimmäiset planithan julkaistiin, niin aikoihin, kun Redsi julkaistiin, niin, siinä oli tosi hyvä bugi että jokainen kaupunki saa tiedäksä bidata itselle oma joukko. Ja mehän mietittiin, että kyllä jos se on joku parista jos ollut, niin oltaisiin ihan hyvin voi kiinni. Mutta sitten se meni siihen, että sieltä tuli kaikki reikit ja mitkä liian krist... No, to... Mä en muista kaikki niitä julkiksi, mitä Jenkkilä oli, mutta kumminkin, niin, jotka alkoivat niin alkoi sit painaa niin ihan huolella rahaa sellaisen asian, mikä ei välttämättä, ja tähän päivänkään verrattuna voi sanoa, että ne ei ole tuonut ikinä niitä rahoja kyllä takaisin. Niin mm. sitten mentiin tämmöiseen niin hulluuteen. Mm -hmm. mitä mun mielestä sanotaan, että osa toi niin eSportsista e nykypäivänä muutenkin on, se on enemmän semmoista, niin kuin, mä en tiedä kuinka hyvin te muistatte 2000-luvun taitteen, tämän new media joka räjähti silloin, kun jengi alkoi tekemään huolella kaikkea mobiilijuttuja vähän ja Kännyk kännyköihin niitä jotain niitä tausta taustakuvia ja sitten tehtiin hmm. soittoääniä ja webisivuja ja muita. Hmm. Niin se oli se New Media Kupla kanssa semmoinen, että Jenkkilä tunki sinne miljardeja rahaa sitten jossain vaiheessa oltiin, että niin koska me saadaan niin näihin jotain niin roilukuja, niin se oli puolet hetkistä oli vetänyt itsensä täysalkoholisteiksi, ja ne oli täynnä kaviaaria tyyliin. Mm, ja siis, sanoi, mm. so, sorry, että sori, että olikin tosi hauskaa, mutta ei me tässä mitään liiketoimintaa voida spinnaa. Niin. Se että se on se jotenkin. Niillä on aina se semmoinen vähän niin kuin tyyli, että jos joku on pikkasenkaan mielenkiintoista, niin tunketaan sinne mieluummin enemmän rahaa, kun mm. ruvetaan kehittää sitä sitten taas, koska vähän silleen niukkuuden kautta se pitää ihan täysin paikka. se on, niin kuin, just toi, niin kuin, se on sitä WWW-buumia just ihan täysin, ja, niin kuin, tälläkin hetkellä niin just tulee esportsin sportsin mm. puolella, että se on niin työnnetään rahaa rahaa koko ajan vaan suoraan älyttömästi just niin CDL ja OVL oli. No CDL mm. menee ihan hyvin nyt tällä hetkellä, mutta just niin kuin sanoit, niissä optikki on yksi suurimpi, Envyys on suurimpi, Face, niin. ei niillä ollut yhtään omaa brändiä siellä mukana. Face ei ole lähtenyt mukaan siihen koko hulluuteen siihen niin OVL, mutta siis ei, jos, ei. Niin, Suomessa myöskin, kun mä muistan se niin kuin, mä olin tosi skeptinen heti silloin alusta OVn suunnalta. Mä tykkäsin mm. pelistä. Se Kyllä. oli hauska pelata. Mutta sitten just, että kun sitten alettiin e vetämään sun muuta, ja se veti Suomessakin, me saatiin lavat täyteen asioja sun muuta. Porukka kattoi Juh. ja porukka kannusti. Kaikki oli ihan hito mukana siinä toiminnassa. Kyllä. Mm. Ja se oli, se oli tosi itsellekin, kun mä oon pitkä cs pelaaja ollut, niin siinä se toi just aika omituinen, että hey, täällä on toinenkin peli, mitä tämä meinaa oikein. Ja se oli porukka mukana. Mutta sitten se niinku, No Blitzari, sen niinku kusi ihan täysin. Et se veti ihan suora matoalta. Ei mitään chancea millään Suomessa organisaatiolla. Ja, mm. oh, come on. Se, mm. Ja nyt se niinku siellä on niinku parhaimmillaan jossain finaalissa 50 000 katsoja. Joo, että sen mä muistan, että viimeisimpiä sellaisia, missä mä yritin käännellä niitä vielä näitä kiviä, että mä olisin saanut. Ja mä oon itse asiassa, lähestynyt suoraan siis Cloud9in Jack Etienne silloin aikoinaan sanonut, että että, että olisiko tämmöistä mahdollista, Se, sille ei varmaan mitään tekemistä, mitä tapahtui myöhemmin, mutta lähettänyt, että, että olisiko tämmöistä mahdollista, että kun tiedettiin, että eurooppalainen, itse eurooppalainen materiaalihan, pelaamateriaali, oli kaikkein parasta siinä vaiheessa, ja on varmaan nykypäivänäkin vielä todella korkealle arvostettua, kun puhutaan, mm. puhutaan, puhutaan niin OV-sta, niin, niin että, että pystyisikö tekemään semmoista, että tehdään heille vaikka niin kuin joku semmoinen niin farmijoukkue sitten? No okay, London Spitfire mä en usko, että se oli musta kiinni, että hän siirsi operaationsa sitten näinkin ison operaation mm. niin kuin Lontooseen Englantiin, mutta et, et, et se, se, oli vielä semmoinen kääntö, mutta kun me mietittiin sitä, mikä oli niin kuin koko sen ajan, kun mä Redsissä on ollut ja varmasti tulevaisuudessakin, se kantava teema, että jos me otetaan pelaajia ja ihmisiä sen sisälle, meidän pitää kaikille pystyä näyttää se, että mihin ne, mitä tapahtuu, jos ne pärjää hyvin, jos ne onnistuu. Niin, kun tuossa on vähän semmoinen homma oli, että kun siinä nähtiin jo heti esimerkkejä se OVL ensimmäinen kausi, niin jos te onnistutte, niin teidän parhaat pelaajat viedään pois ja sitten joudutte uudelleen rakentamaan. Että mä veikkaan, että rinte tomppa osaa kertoa sitten enemmän näitä Team Gigantti-juttuja ja muita. Niin siellä oli käytännössä katsoa joka vuosi silleen, että ne kermat siitä päältä ja ne uudelleen rakentaa. En mä tiedä, saiko ne juurikaan mitään edes vaihtorahoja tai muuta OVL-sulun tai mitään suuria ainakaan. Kyllä, siis toihan tilanne tuntuu ei nyt tarvii olla Laji mikä tahansa, niin Suomessa hmm. käytännössä niin ei, ei kovin montaa orgaa pysty lähteä mihinkään hintakilpailuun, mun ei. kokemuksen mukaan. Et, et ei siis, kokemu... ei, ei pystykään. Hmm. Varsinkaan nyt pandemian jälkeen, niin me voidaan pitää siitä vähän pidempikin segmentti vielä, mutta et me ollaan hmm. semmoisessa tilanteessa tällä hetkellä, että tämä on, niin kuin, tämä on aivan järjetön. Siis tässä, tässä on, hmm. joo, ja siis hmm. omalla, tav omalla tavallaan nyt se, että mitä puhuttiin vielä, mikä meni niin kuin tuntuu tonne esimerkiksi, no puhutaan siitä vähän nyt itse asiassa. Mikä meni tuonne niin kuin, ö, markkinointibudjetteihin ja muihin, niin puhuttiin aikaisemmin, että esportsi pitää sponsoroida. Sponsorointi tarkoittaa sitä, että se ei ole niin kuin ulkoistussopimus siitä, että sä teet sä oot niin kuin sisällöntuotantofirma, joka tuottaa sisältöjä yhteistyökumppaneille, vaan ne antaa siis ihan raasti, antaa myös osan siitä rahasta tukemaan sitä sun toimintaa, että sä pystyt kehittämään sitä. Mutta nyt tuntuu, mm -hmm. että kun meillä on tämä pandemia, joka kaikki on vetänyt sen verran tiukemmalle, niin nyt tuntuu, että kaikki on tämmöisiä markkinointidiilejä, eikä paljostelun näkyvyydet että paljon pystytte antaa tästä, ja kaikki mikä menee sen ulkopuolelle, sen semmoista inhimillistä faktoria, niin sitä ei ole enää tyylin olemassa. Mm -hmm. et, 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 tajutteko te, että meillä on Business, joka vaatii vuodessa 150 000 euroa toimijakseen, niin kai te ymmärrätte, että jos me otetaan 15-20 tämän kokoista yhteistyökumppanuutta, mitä tässä nyt tarjotaan, niin me ei pysty millään tavalla parjelemaan sitä myöskään sen yhteistyökumppanin intressiä tässä. Vaan sitten me vaan se on se joku logo jossain ja joku hassu mm. ja tälleen, niin se, se, se on mennyt tosi älyttömäksi. Se asettaa ihan hulluja haasteita siihen, kun ajatellaan, että näiden organisaatioiden pitäisi kehittyä mutta nytkin ollaan vielä tilanteessa, missä niin kuin sanotaan yli yhden niin kuin ty ihmisen työllistyminen tämmöisessä organisaatiossa, se on melkein laskennallisesti niin mahdotonta. Saati sitten, että Kyllä. saisit niin kuin kilpailukykyisiä rostereita, joilla sä pystyisit alkaa painaa tuosta Itämeren toiselle puolelle ja muuta, niin me, me ollaan niin semmoisessa tilanteessa, että me niin kuin hiljalleen valutaan sen, siihen niin kuin aikaan, että kohta se on vähän niin kuin sama kuin joku esimerkiksi sählyn kanssa. Sä saat hmm. tyyliin muistaakseni 2017-2018 sait sählyn pääliikan pääyhteistyökumppanuuden 15 000 kilolla, tai 15 000 eurolla niin, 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 tota, niin mitä sä pystyt tekemään sillä, kun se on niin, yhden kolmannesosan niin, normaali asiantuntija niin, palkasta. Niin, se, on raju, se on raju laskennallisesti. Miten se, on. Ja mä toivonkin, että jo, niin ihmiset kräkkää sen, ja varsinkin, että saa niin niitä mahdollisuuksia, mutta me ollaan tällä hetkellä siinä hirveä kuilu siinä, että mitä Suomen e-sportsissa niin suomalaisella aktivaatiolla voi tehdä ja se kansainvälistyminen on niin elinehto, että se pystyt tekemään sitä ammattimaisesti, mutta nyt kun sanotaan vaikka verrattuna vuoteen 2016 milloin startattiin, niin 2021 niin pelaajat tietää jo, että niille pitää maksaa enemmän. Ymmärrän, totta kai he tuovat mm. niin jo isompia somelukuja, lukuja ja he tuovat kiinnostusta ja muuta, mutta että mistään ei saata semmoista määrää rahaa ulos. Hmm, kyllä. Mä pystyn avaamaan sen verran, että Retsin kanssa maan ollut mukana kolmessa erillisessä investointikierroksessa, johon on tehty erilliset niin pitsit vielä tästä investoinnista, ja yksikään niistä ei mennyt loppujen lopuksi maaliin. Yksi oli, niin kuin, yksi oli enää vaille niin maalissa, jolloin niin sanotaan, että sitä rahaa olisi tullut sen verran, että semmoinen niin mahdollisuus lähteä se askel eteenpäin olisi tullut. Hmm. Ja sitten puhutaan niin toiselta suunnalta, että miten se pystyy tekemään. niin Sitten taas se, joka on niin kuin ihan luonnonoikku ollut siihen, kuinka pitkään ne on pystynyt niin vetämään luomuna eteenpäin. Kyllä, kyllä. Vaikea, tosi vaikea yhtälö tällä hetkellä. On. Ja toki ja, täh, niin kuin pitää sanoa, että ensillä on myöskin, heillä on käynyt Serrali ja heillä on käynyt 2019 CSK. Et, et, totta kai ne on niin semmoisia juttuja, mitä kukaan muu Suomi-orka ei, ei niin pysty mun mielestä enää niin, niin kuin saavuttamaan. Siis hyvä, tavallaan se hyvä sellaista... että sanoit näin, koska mulla on tähän väliin yksi juttu, Joo. mikä on tämmöinen nyanssi, mitä mun mielestä esports kenttä ei huomannut, mikä oli loppujen lopuksi olikin se ensin juttu enemmän. Se Joo. ei ole Serrali ja se ei ole se CSK-joukko. Siinä välissä mun mielestä Hämälän Petri, tai mä en tiedä oliko se Natu, joka se teki, mutta tehtiin tosi fiksu juttu. Otettiin askel taaksepäin, lähti Nische-peliin ja se oli itse asiassa Rainbow Six Siege, mistä niillä lähti se uusi pyörähdys käyntiin. Ja tämä oli mun mielestä, jos puhutaan siitä, niin tämä oli yksi mun mielestä fiksuimmista teosta, mitä he teki. Ja mä... Et jos mun pitäisi jotain niin tehdä eri tavalla, niin olisi mm. ehkä se, että olisi pitänyt testata mm. jonkun tuommoisen nishepelin kautta. Että siihen mm. olisi laittanut kaikki paukku, lähtee niin kuin, ajaa semmoisella oikein niin kuin, todenteolla isolla rosterilla. Kyllä. Toi pitää Joo. sanoa, että se oli ja tosi to... hyvä niin veto ottaa se Rainbow Six, ja sehän kantoi tosi pitkälle. Se on tullut tosi hyvin persooniin myöskin. Niin heidän organisaatio itse asiassa myöskin sitten, niin teke duunia sitten, niin siellä niin pelaajien taustausun muuta. Kyllä, mm. ja nythän se on heidän nykyinen GM, hän on, on tästä joukkueen kapteeni. Että se, se oli se oli tosi hyvä veto, kun tietää siis kumminkin sille, että et, itsekin muista, niin en se oli ihan samanlaisessa tilanteessa, että siellä, sielläkin oli pirun tiukkaa ja siellä tehtiin niin kuin kaikki, että se liiketoiminta, kyllä me ollaan hämällä Petrin kanssa aina silloin tällä joskus muista jutellaan, niin no nyt on yhteistyökumppani rahoja seuraavaksi neljäksi kuukaudeksi ja katsotaan, että saadaanko pyöräyttiä jostain lisää, mutta nämä on tietysti semmoisia, että eihän me voidakaan näitä tuoda silloin, kun ne on päällä julki, koska lähtökohtaisesti ajatus on siinä, että eihän, eihän ei ihmisiä kiinnosta se, että onko meillä rahaa vai ei, vaan meidän pitää toimittaa heille tietynsorttisia joukkoja mm. tai tietynsorttisia tun tunteja. ja sitten taas jos se ei onnistu, niin sitten sit ollaan, että et, et se, semmoista, semmoista selityksen taakse ei oikein niin pääse tässä kentässä, mutta kyllä ky se, mm. se, oli, se oli mielenkiintoista seurata, ja tulen niin tulevaisuudessakin seuraamaan itse asiassa Kuusiston Mikan sitten taas ensin nykyisen CEOn kanssa, niin käydään useamminkin kahvillaa silloin tällöin vaihdetaan mm. kuulumisia ja soitellaan puhelimella, niin, niin tota, Mielenkiinnolla, Toki, no, Retsihän on aina tulee olemaan tietyllä tavalla semmoinen vähän niin kuin oma lapsi, mutta et kyllä tota, Ensekin on niin pitkään jo seurannut, niin kyllä mä mm. tosi mielenkiinnolla seuraan sitä, että miten he, että heidän tämä niin kuin, periaatteessa heidänkin niin kuin face kakkonen tässä kansainvälistymisessä mm. menee, että nyt kun pelaajiakin alkaa olla jo niin kuin ulkomaalaisia, niin katson, niin se, se, on, se, se näyttää positiiviselta ja lupaavalta, mutta et, toki niin kuin ollaan nähty, niin tässä ei hirveänkään pitkään semmoinen bad patch tarvitse olla, niin se voi sitten taas olla sadepäivä, mutta toisaalta se aurinko voi paistaa seuraavana päivänä myös enemmän. Että. Kyllä, Ylta, kyllä. Kun sanoit aikaisemmin, mm. että et pelaajat tarvii rahaa sun, muuta ja tarvii enemmän rahaa mm. aina, niin pelaajat joo. on tällä hetkellä ainoa oikeasti, ketä niinku, oikeasti saa fyrkkaa tästä hommasta aika pitkälti. Ja mm. pystyy, niinku, kenelle se on järkevää bisnestä tällä hetkellä. Kyllä. Ja sitten se myöskin just, niinku, globalisoituminen sun muuta, tai niinku, hyppää maailma, maailmanlaajuisesti, että kun on ensimmäisenä uusia pelaajia niinku ympäri Eurooppaa ja, ja ympäri Eurooppaa ja niin sä saat erilaista näkyvyyttä ympäri maailmaa sitten sitäkin kautta. Ja sitten se kontentti, mitä tehdään, niin se on kaikille suunnattu. Mutta onko mm -hmm. se sitten sitä, että mitä niinku jokainen Suomi-organisaatio haluaa tehdä? Et, et koska halutaanko me tavoittaa Suomen sisältä vai halutaanko me maailmanlaajuisesti? Että siinä kohtaa tulee mm -hmm. taas se myöskin erilaiset sitten näkyvyyden asettamat kriteerit myöskin sitten yhteistyökumppaneille. Totta kai. Ja siis kyllä mm -hmm. sanotaan, että jos sä niinku KV-diili verrattuna sitten taas niinku Suomi-diileihin, Suomi niin nehän on koostumukseltaan aivan erilaisia. Mm -hmm. Niissä on puhutaan siis silleen, toki se, että se markkinointiraa, mitä joku vaikka saksalainen, saksalainen yritys antaa versus suomalainen, niin siellä voit melkein laittaa nollan perään. Tämä nyt on vähän raffi, pikkasen käristetty, mutta melkein voit laittaa nollan siihen diiliin perään ja ne melkein pyytää sulta vähemmän niin kuin velvollisuuksia. Kun sitten taas Suomessa on nykypäivänä, niin kun ainakin noita, mitä meille on tehty, noita sopimuksia, niin siinä on tarkkaan sovittu vuosikellon mukaan kaikki asiat, mitä tehdään sen vuoden aikana. Ja mm -hmm. siinä sun pitää aina miettiä sitä niin kuin tasapainoa siitä, että kuinka paljon todellisuudessa siitä yhteistyökumppanuudesta menee rahaa siihen, että sä saat tuotettua sen arvon sille yhteistyökumppanille ja kuinka paljon se prosentti, kun Porkka puhui, no, että on ihan hyvän tuntuinen diili. Joo, mutta tästä, tästä diilistä me saadaan 20 prosenttia siirrettyä tähän meidän liiketoimintaan. Mm, ja kyllä. menee vaan, että sä saat pidettyä totta kai sen kumppanuuden tyytyväisenä, mikä se on tietysti tärkeä asia on, koska... Meilläkin on siis siinä määrin ollut hyvä tuon retsihomman kanssa on se, että meillä IFK on kumminkin taustalla ja heilläkin, niin niillä on esimerkiksi Koffin kanssa, niillä on 30 vuotta, yli 30 vuotta yhteistä väylää. Siellä on niin kuin 30 mm -hmm. vuotta luovittu sen iso yhteistyökumppanuuden kanssa ja ne tuntuu, että ne niin kuin, saa jatkokehitettyä, jatkojalostettua sitä koko ajan eteenpäin. Ja se, se oli niin kuin se retsiajatuskin, että me otetaan semmoisia niin pitkäaikaisia kumppanuksia ja kehitetään niitä. Mutta en, en mä laita kaikkea tietysti tuon niin koronan kanssa syyksi, mutta et, kyllä tuo korona, korona teki... Niin kuin vaikeammaksi vähän niin kuin tyyli joka asian. Joo, että jos on hyvä toi, niin avata, jos sanoit, get partnerships, not companies, that only want subcontractors. Sub mm. Jos meinaa aika hyvin just sitä, että sä haluat niin kuin oikeasti saada niin kuin yhteistyötä tehdä enemmän sitten, että ei vaan niin kuin, ulkoista just sitä mediatoimintaa sitten niin kuin jollakin organisaatiolla. Niin, ja siis kun, jos puhutaan siitä, että nyt, nyt on kumminkin kyseessä esports organisaatio toinen pieni, pieni, hyvin liini organisaatio, niin kyllä ne niinku oletukset siitä, että mitä sä pystyt tarjoamaan, niin on enemmänkin semmoisen niinku mediatalo ehkä jossain vaiheessa. Mm. Et kun on mm. muutamallekin joutunut sanoa siitä, että joo, tehään teidän kanssa yhteistyökumppanuus, mutta hei, te joudutte tuottaa meille 240 tuntia striimiohjelmaa. Sitten sä oot silleen, että okei, okay, et, oh, tämä on ihan hyvännäköinen näköinen sopimus, kai te ymmärrätte, että tämä on... Niinku, määrän ohjelmaa, että sä maksat ihmisille ne palkat siitä, että ne tekee niitä ja muut vastaavia, niin meillähän jää joku sellainen viisi tonnia tuonne kattoon. Ja sitten ne on niin kuin vuodeksi niin kuin parille kolmelle ihmiselle niin duuniin siinä. Hmm. Joo, mutta tämä olisi, niin kuin, mistä me oltaisiin nyt kiinnostuneita. en, en, en jätän, hmm. jätän, nyt ulos tietysti firma, joka tätä tarjosi, koska ei, ei mulla siis uh, semmoista niin resentmenttiä tai semmoista ärtymystä mulle ei ole ketään yksittäistä niin kuin yhteistyökumppania kohtaan tai mitään muutakaan niin kuin kentässä, mutta tämmöisiä niin kuin eläviä esimerkkejä löytyy, missä on mm. ollut itsekin neuvottelupyörässä ollut se, että a, a, anteeksi, mit, mitä sanoit juuri? Että, mit, mm. Mitä te haluatte? Mutta onko Kyllä. se se, niin, se... minkä takia niitä myöskin halutaan, niin paljon, niitä sekoitetaan myöskin kilpapelaamisen kanssa sitten, niin kuin jokaisella organisaatiossa Suomessa on streamaajia? Mm, no streamaajat tekee sen niin kuin tasaisemmin, mitä periaatteessa niin kuin... kai pitäisi kilpapelaajien tehdä se on kumminkin se homma siinä, että monikin kilpapelaaja niille tulee aika yllätyksenä tässä kentässä se, että todellisuudessa se, että sä pelaat noissa kilpailuissa tai se, että sä harjoittelet, niin se on, se, on, se on niin tip of the iceberg vasta, vasta että mitä tämä business täällä tehdään. Mm. Niin, sitten jos sä et oikein haluaisi niin kuin striimata ja on vähän perseestä, että anteeksi Kirol, mutta no, mä vähän joudun sitäkin tekemään, niin, että, <laughs> jo, että on, on, vähän niin perseestä se, että pitäisi nyt mennä jonkun yhteistyökumppanin boothille hetkeksi aikaa seisoo tai tekee jotain haastoja tai muita, niin ne mm. joudutaan aina sitten niin kääntää niin kuin jostain. Ja toki näiden, mm. näiden myös niin kuin, striimaajien kanssa sit pitää tehdä se, että heidänkin pitää hyötyä siitä jotain. Et sekin tulee se leijeri, että se ei mene vaan siihen, että ne striimaajat mahdollistaa, että kilpapelaajat saa vaan pelata rauhassa ja teeksä, mm. olla siinä omassa pienessä introvertissa kuplassaan. Mut et, ja toisaalta toki striimereissä on myös niin kuin, muita, muita niin kuin, hyviä puolia sitten taas, he, se mitä he, niin kuin, sisältö, mitä he tekevät, niin se on myös mun mielestä paljon jotenkin omalla tavallaan joustavampaa. Et esimerkiksi niin kuin, erittäin hyviä kokemuksia, että Aippakin on ollut tuossa, oli meidän kanssa sen kolmisen vuotta, niin aina mitä on ehdottanut, on mennyt lävitte, ja aina ollaan saatu niin kuin tehtyä niin kuin erilaisia niin kuin uusia juttuja. Ja se, se on, niin kuin, se on niin kuin luontevampaa ja helpompaa. Ja tietysti sekin toinen puoli, mikä tässä pitää aina muistaa, niin niiden joissa niitä härnäät liian pitkään, että niin pitää tehdä kaikkea niin kuin stupid shit niiden mielestä, mm. niin niiden suoritus alkaa laskea myös. Ja sitäkään ei tietysti haluta, koska kyllä me halutaan niin kuin mahdollistaa, mm -hmm. että ne niin kuin saa sen potentiaalisesti irti. Mutta se, se balanssi niin näiden kahden asian välillä, niin se, on, se on välillä aika veteen piirretty viiva kyllä. Yep. Ja tavallaan tuossakin, niin kun, kun puhuttiin aiemmin vielä niistä palkoista ja, ja siitä, kuinka niin kun suomalaiset orkat pääasiassa on tuomittu ja olemaan kasvattajaseuroja niin ulkomaisille orgille ja, ja muuta, niin tavallaan kuinka moni organisaatio Suomessa itse asiassa niin kun tajuaa hyväksyä sen asian, että mikäli mun joukkueeseen tulee nyt iso talentti, niin se, hmm. se muuten viian pois. Ja ja mulla on tosi niin kuin köyhät tai niin köykäset tai niin kuin huonot mahdollisuudet päästä tällä nipulla. Niin kuin mm. sanotaan sinne maailman 30 kärkeen niin. suurin piirtein. On siis, niin. onhan se tuskasta. Ja sitten varsinkin mm. omalta kohdalta niin kuin sellainen ihminen joka yrittää sitten kumminkin against the odds, odds, niin saa aina silleen, että no Kyllä me tämä nyt käännetään. Et me tehdään mm. se uusi tyyli, se uusi Katowice tai se uusi mikä tahansa. Et kyllä se jotenkin, jotenkin tämä nyt niin kuin menee järkelemällä, Ni, niin siitä tulee aika tuskasta. Ja se, minkä kanssa alkuvaiheessa esportissa, mitä on niin kuin toivottavasti ainakin niin kuin parantanut, ainakin siis sen on käsittänyt siitä, kun mun niin vanhojenkin pelaajien kanssa, jotka ei enää organisaatiossa, niin välit on kohtuu hyviä, niin sun pitää myös silleen hassu, hassulla tavalla epäitsekkäästi miettiä aina sitä pelaajaa semmoisena, että mitä enemmän sille pelaajalle tulee se olo, että sä yrität puskea sitä eteenpäin tuolla maailmassa, niin sen hmm. enemmän se arvostaa sua, vaikka se ei ole sitten osa sitä sun organisaatiota Mutta hmm. jos sulla on sellainen tekeksä, olo siitä, että et, et, okei, okay, että mä oon nyt tässä orgassa, mutta et jos, jos se tilaisuus tapahtuu, niin se tietää se pystyy luottaa siihen, että se päästetään heti eteenpäin ja mahdollistaa sitä Otta seuraavaa vaihtoehtoa tarinassa. Niin et, se itse asiassa se lisää sitä, sen niin kuin ihmisen tehokkuutta myös silloin, kun se on vielä talossa. Kyllä kyllähän se ei kuka tahansa voi sanoa, että kyllähän se niin kuin ihan hulluna, kun sitten sä onnistut saamaan tällaisen, ja se on niin kuin melkein luonnonvoima tai niin kuin painovoima, että se jossain vaiheessa sitten se menee vaan pois. Kyllä. Ja sitten Suomessahan tuli varsinkin tuo CS-boomi, oli pahimmillaan, säämeni. meni silleen, että yksi menetti, niin toinen menetti niille, ja sitten sit toinen menetti Oi, vittu, niille. Se, Oi, joo, se, joo, se, oli se, se <laughs> silleen, että tuli, no ensin lähti yksi jätkä, nyt lähti avusta ensin yksi jätkä, ja sitten Jep. avusta menee kovaa, kova, meiltä menee, tulee kovaa sitten siitä korvaa, ja mm. semmoinen hirveä hässäkkä siinä päällä, niin oli ni ihan hirveä aikoja. Siis ihan aivan, järkyttävää. se, no, siis. tietysti, se on kurja, että se on rauhoittunut, koska tietää myös, että se on myös se CS-meininki vähän niin kuin laantunut tässä näin, Mut et, mm hurjia kyllä. Mutta myöskin, kun se on rauhoittunut, niin se myöskin kertoo sitä, että niin Suomessa niin myöskin toi kilpailu on kärsinyt myöskin sen osalta. On, on. siis on, ja siis kato, nyt, on, nyt ja nyt me ollaan siinä, että nyt nuo pelaajat on sitten kuunnellut jotain, no nyt tämä jälleen kerran name shaming, ei, ei ole siis, Aleksi B on loistava tyyppi, ei, ei, ei niin kuin mitään, mutta siis, jengi tietää nyt paljon Aleksi B tienaa, ja sitten yhtäkkiä silleen, että no mä oon nyt saanut tournament winning, 50 dollaria, niin totta helvetissä mun pitää saada viisi tonnia kuussa mä en osu lähes yhtä hyvin kuin se, ja se saa seitsemän tonnia, niin kai mun pitää saada viisi tonnia kuussa. Sitten sitten et sanoi että pojat, nyt otetaan seuraavaksi lappu, mihin me lasketaan niin kuin Suomen verokäytäntöjen mukaan se, että kuinka paljon teidän 5000 euron kuukausitulot maksavat, kun se lasketaan, niin kuin kerrotaan eka 1,3 per jätkä, sitten se kerrotaan viidellä ja sen jälkeen se kerrotaan 12. Ja jos te pystytte kertoa mulle, että me saadaan pyöritettyä 450 000 euroa vuodessa sillä, että te pärjäätte tuolla kilpakentillä, onnistuu. Mut et, aika harvoin tämmöistä yhtälöä löytyy, ainakaan niin kuin Suomesta. Kyllä Tosiaan, tai lähes ei koskaan. Ja sitten se pitää, niin kuin, itsellä on aina ollut ajatus, että se pitää ensin tuoda ne tulokset ja sitten vasta pyydetään. Mm. Niin, mutta kun, kato, kun, no en mä, mä, oon aina siis oman poikani myötä, siis tämä nykyinen, ää, sanotaan nyt parikymppisten, alle parikymppisten niin kuin ikäpolvi, nämä on kaikessa muissa asiassa fiksuja, mutta nämä on kasvatettu, tiedätkö semmoisiksi niin kuin, vähän niin kuin dopaini silleen, tai dopamiini hyrriksi, että niiden pitää saada tosi nopeasti jotain. Jos sä et ole 17-vuotiaana mm. siellä HLTV-jutussa, että sä oot niin kuin seuraava, seuraava Sergei tai muuta, niin niistä tuntuu vähän, että niiden ura on jo vähän ohi. Ja ne ei niin pysty oikeasti ne ei niin keskity siihen, mitä niiden pitäisi tehdä, että ne pitkäjänteisellä työllä mm. saa sen paikkansa siellä maailmassa, vaan sanotaan, että nyt menee turnaus tai pari osuu vähän paremmin, niin yhtäkkiä semmoinen hirveä hysteria siitä, että mun pitää päästä tonne ja mun pitää kokeilla mm. tota. Se tietyllä tavalla, että jotain jos, niin ehkä semmoista malttia, vaikka ymmärrän toki, että nykypäivän yhteiskunta myös vähän kannustaa sellaiseen, tiedätkö päättämään niin ravaamiseen ristiin mm. Et Kun muuta on aika useasti kysytty, että mun niin neuvoja, mä oon käynyt tuolla Almanilla, Tampereella pitämässä juttuja, niin mä aina vaan että malttia herrasmiehet, malttia. Et Kyllä. tilanne on siinä kumminkin se, että varsinkin nyt, jos te 17-vuotiaista eteenpäin alatte huomioimaan sen, että miten tiedätkö teidän niin kuin kilpapeli ja muu tekeminen menee, niin teillä on hyvältä säkällä osalta, että voi olla melkein parinkymmenen vuoden ura edessä. Ja te voitte saavuttaa niin, niin paljon juttuja siitä, mutta kun te ette voi olla huomenna. No okei, no sitten taas Topias Taavitsainen, Topsoni on vähän huono esimerkki, että hän meni sit suoraan ensimmäiseen turnauksessa ja voitti The International, mutta niitäkin mm. on vaan niinku, yksi ihminen maailmassa, yksi ihminen Suomessa, et, et, ka kaikki ei voi mennä sitä polkua. Et sama juttu, kun sulla on jääkiekkoja, että sulla on välillä niitä nuoria lupauksia, mutta on niitä tarinoita, että siellä on 24-vuotiaana noussut liigapiireihin vaikka joku jätkä, joka on sit myöhemmin vaikka lähtenyt vielä testaamaan NHLään. Mm -hmm. Mutta just se semmoinen niinku konsistentti toiminta, se että anna itselle, sä oot silleen myös niinku kiltti armollinen että jos se nyt ei väl, niinku välittömästi se maailmanvallatus onnistu, niin antaa itselleen aikaa, työstää sitä, kokee erilaisia asioita elämässä ja se voi monilla tulla sitten, että okay, että tämä ei ollutkaan se juttu, mitä mä haluan elämässä ja ne, ne saa niinku sen selvitettyä, mutta sitten taas osa menee niinku sinne sun tänne ja sitten myöhemmin jäädään vaan katumaan sitä, että olisiko mun pitänyt vähän siihen rauhoittua miksi mm -hmm. mä tein noin ja muuta. Kun on tietysti kyse on nuorista ihmistä, jolla se on enemmän se niin kuin tunne ajaa, kuin sitten taas mm -hmm. vielä ehkä niin kuin äly. Niin, niin tota... Ja toi on hyvä toi, niin, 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 niin Italiassa on yksi jalkapallopelaaja nousi tota, Italian liikan niin, niin, Serie a -han. ja hän on aloittanut ammattisuuransa niin kuin jostain nelostivarista siellä. Mm -hmm. 25-vuotiaan tai tällaista. Hän on ja 30, tuo... ja hän on nyt, nyt 30 Serie A-han. 30-31. Siis on. on. Ja mä, mä ajattelen itsestäni esimerkiksi nyt, kun ajatellaan siitä, että mä oon nyt niin out of niin ja mä oon tällä hetkellä niin työttömänä, niin mm. monihan on sanonut silleen, että oliko nyt järkevää enää tossa ja että herra, mä oon 44. Mulla on 20 vuotta, siis, 21 vuotta vielä eläkeikääkin. Että pitäisikö mun nyt olla jo tietää, että mitä mä niin teen isona. Ei herra Jumala mm. sentään. Että, et tästä lähtee niin taas seuraava sivu eteenpäin, nyt vaan niin mennään, mennään, mennään. Ja tämä on ehkä, kun sä kysyt aikaisemminkin, niin tämä on ehkä sitä Krister 2.0 myös. Et mä voin Sitten. sanoa, että mä oon ollut tietyllä tavalla jotenkin, en mä tiedä, joku 40-ikäkriisi nopeasti käyty läpi, tai jotain, en ole myöntänyt ikinä, mutta et ehkä käyty, käynyt. Mm. Niin mulla on ollut paljon niin kuin semmoinen, että, että nyt pitää varoa, ja mä oon perheen isä, ja tässä voi käydä tosi huonosti. Ja sä oot niin kuin aina niin kuin työstänyt kaikkea, mitä sä teet, se niin huonomman niin kuin kokemuksen kautta. Ja nyt yhtäkkiä tuli silleen, että ei tässä mitä mitään hätää, let's go. Niin, niin. Let's yeah. fucking go. Joo, juu, just ja, näin. ja, siis, let's fucking go, se oli vuosi 2019 ja CS-piirit, nyt, nyt, meillä on, niin. just, tota, nyt, nyt saadaan aasinsilta tänne cs maailma. Niin. Tätä kun lähdetään purkaa voi herra tota. <laughs> Mutta siis... Mä voin kertoa heti, heti alkutarina, mistä meidän CS lähti. Kerro, kerro, vaan, mistä no, se lähti, sitten no. mä kerron muun tässä sen jälkeen. Kyllä. Oli, tota, oltiin Assemblyllä, en muista, oliko se nyt Winter 2008, 2019 vai mikä, mutta et siellä oli semmoinen tota, virnistelevä naama, kuuluu Petri Hämälälle, joka tuli sanomaan, sille, että olisiko Krister joskus aika lähteä siihen Counter-Strike-peliin, mä olin, no en mä tiedä, että kun... mä on siis, on se yksi lehtijuttu, kun mä sanoin, että me ei lähetä ikinä CS. :ä. Kyllä. Ja mä sanoin Petrille, että Petri, että kun ei ole ihan my cup of tea, että ymmärrän, että se on vähän niin kuin Suomessa vähän sama juttu kuin, niin kuin lätkä, että CS on nyt se, se dominantti homma, ja se vielä alkoi siinä vaiheessa alkoi vielä kasvamaan entisestään. Ja tota, niin Petri sanoi, mutta että täältä olisi tulossa tämmöinen tota, Telia eSports niminen juttu, että se oli nd niin kuin alaisuudessa oltiin siinä vaiheessa tietysti, että tämä olisi niin kuin tämmöinen niin kuin tapa teilläkin hypätä, ja tähän kannattaisi lähteä mä et, no, hmm. nyt sit, okay, messiin. Mä, no, nyt sitten okei messiin, ja sitten mä rupesin niinku ratkoista päässä, että sekä minä ja Emeli, jotka oltiin silloinkin siinä operatiivisessa hommissa, niin me ei ole kumpikaan niinku mitään niinku ihan CS-eroja asian kanssa ja muuta. Ja mä rupesin miettimään, että miten niinku saataisiin joku edes rosteri tehtyä, että jos me nyt lähdetään niinku hutki kahdestaan tässä, niin, niin, tulee niin sutta ja sekundaa, ettei mitään järkeäkään. Ja sitten törmäsin tota, siellä samoilla messuilla, katoin itse asiassa lavalla oli ja muutenkin karvanaamainen herrasmies nimeltä Toni Luhtapuro, ja mä laitoin itse asiassa, kun se oli, se oli, seisomassa siellä. <coughs> Silloin oli, mä muistan, oliko se, se, taisi olla SJ-messissä, vai oliko se vielä havu, mutta kumminkin se siellä lavalla, niin laitoin sille tekstiviestiä, että Toni, että nyt, nyt, on aika tehdä, että me oltiin vähän aikaisemmin puhuttu, että joskus varmaan tulee jotain kimpas vielä tekemään. Mä laitoin Tonille, että Toni, että, tota, että, että, miten se olisi tämmöinen, että saataisiin me jotenkin puhuttu sitten ne retsiä ja ruvettaisiin tekemään cs juttu. Ja Tonihan oli siitä, että no mikä siinä, että hän on tämmöinen tota, opiskeluhomma kesken, että jos hän pystyisi niin siitä tehdä itselleen niin setin, Ja mä sanoin, että voidaan me jo tehdä, ja siihen tuli se tietty korvaus, me tehtiin Tonin kanssa, tehtiin vuoden sopimus, mä olin, että hyvä, että go get me some players, ja sieltä lähti sitten homma pyörähtämään. Nyt pystyn tietysti sulle intressinä jälkikäteen, me vähän niin kuin samalla hiekkalaatikolla, kun ne oli aika samoja aikoja, lähdettiin, niin meillä on ollut se, teidän originaali rosteri oli myös paperilla, mutta siellä oli muutama pelaaja, oli siinä vaiheessa, kun heitä niin kontaktoitiin, he ei ollut vielä varmoja, että jatkaako he, siinä oli vähän semmoista, että jääkö joku tauolle ja muuta, niin me otettiin tämmöinen, niin kuin sit taas se oli se konkurrisetti, mikä otettiin meille, niin mm. tota, siinä oli kaikki pelaajat, oli, että ollaan jatkamassa ja käy vuoden ja kaikki muut, että et ne, ne, oli silleen niin kuin valmiimpana, mutta joo, silloin, silloin sitä niin kuin pohdittiin paljonkin, ja sille, sille me päästiin liikenteeseen. Joo, se oli, kyllä, se oli mielenkiintoinen kevät, siis tässä, niin kun, siis jännä kuulla, että tämä on niin näin lähekkäin mennyt, koska, koska niin kun kova julkaistiin niin kuin hetkone joo, joo toukokuussa. Ja, joo. Tota, ja me alkuvuodesta tammikuusta saakka lähdettiin rakentamaan sitä. Joo. Ja eka eka päätettiin että, että se on niin CSK ja ja, ja niin mulle annettiin nakkina että koska mä olin ainoa esports puolelta niinku ylipäätään kuka ties mitään joo. että että joo että homma on meille joukkue. <laughs> ja ja tota, sitten niin niin että no okei se pitää olla joukkue ja sitten pitää olla hyvä coaching niin mä, mä en tiedä, tiedät sä, hmm? mutta siis mähän soitin Tonpalle. Öö, mä en muista, mikä aika se oli, ja, ja mä kysyin, että, et, et, vai mä, mä lähetin viestiin sille todennäköisesti, se taisi olla niin, että mikä, mikä tilanne ja muuta, ja, ja sitten tuli viesti takaisin, että no, no kuule, tota, just tuossa iltapäivästä allekirjoitin sopimuksen. Ah, niin se oltiin oltiin täällä. Joo, joo, joo. Toiset, yep. toiset miettii toista rosteria ja toiset miettii sitten valmentaa. Ja, siis joo, siis oli, joo, hyvä. Ja tota, ja, ja. Mutta sitten taas tosiaan, no sitten se meidän rosteri, niin sehän oli vähinnä niin kuin just Doton kautta. Joo. No. Että Et, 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 et oli se me, meidän pääkontakti siinä silloin, mutta ne on, ne on, ne on niin kuin kova juttuja, niin pysytään me retsjutuissa. Joo, joo mutta se oli, <tum> Mutta se, si, mut siis, se oli, varsinkin silloin, muusta luottapuro heikkutteli Derkepsi jo silloin, kun ei ollut niin mitään tietoa jatkasta vielä. Niin Jep. se oli semmoinen vähän, mikä, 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 oli silleen, niin kiinnostava. kiinnostava. joo, jo, mutta tähän, tähän sakkiin päädyttiin, ja siellä on vieläkin yksi pelaa retsipäydässä. Eetu Astikainen painaa siellä vieläkin. Kyllä. Siitä original -lainapista. Mut Mutta on siihen tullut paljon kyllä muutoksia. Ja kyllä täytyy myöntää, että se määrä tuota pelaajavaihtuvuutta muuta pitää, pitää tehdä, niin kyllä, kyllä siinä on, niin kuin, siinä on pidetty niin kuin vaikeampia keskusteluita ainakin meikäläisen esportsura aikana. Et muutamalle on joutunut mm. ilmoittaa, että Tia oli tässä. Ja sitten on tullut tietysti, on, teillekin tuli trade, oltiin silloin, tehtiin mm. tota, Sparkon kanssa, tehtiin se switch ja tota, sitten oli yhtenä osapuolella, sitten taas kun Sarte tuli meille ja muuta, niin oli, oli siinä, mm. oli siinä aika paljon, ja kyllä, kyllä, nyt voi jälkikäteen sanoa, että kyllä se pikkasen ilmeisesti tausta, tausta, tausta silloin kuohukin, että muista, että kyllä se, se, oli, se, oli, se oli ihmeellistä aikaa, että aina mulla tuli sanotaan niin kuin Sparkoinkaan niin kuin muutaman kuukauden välein, välein tuli semmoinen, että mitä helvettiä täällä nyt tapahtuu taas, että mm. Siinä oli, että si... no sen verran voidaan varmasti avata, että niin kuin kova ja äsi itse asiassa oli kiinnostunut herrasta jo niin kuin pidemmän mm. aikaa. Ja siinä oli, niin lähinnä enää niin kuin mietin sitä, sitä niin kuin, tota, niin kuin sparkon kannalta, että mikä, mikä se voisi olla se muovi siinä, hänellä oli niin kuin halu mennä, joka tarkoittaa taas sitä, että mun niin kuin loppuun saakka on turha äänessä roikkuu millään tavoin kiinni, mutta sitten jouduttiin myös kans katsoa sitä, että toki kun organisaatio tarjoaa pahvia, niin siinä pahvilla on se arvo, että se voidaan toki niin kuin aina irrottaa se soppari pois, mutta tietyllä tavalla, että jos sä allekirjoitat pahvin, niin sä et voi seuraavalla viikolla tulla sanoa, että niin mä joka antaa mulle vuodeksi sen turvan, kyllä, mutta että mä haluaisin hmm. nyt itse omasta syystä lähteä, niin Hmm. Siinä väännettiin suuntaan ja toiseen, ja kyllä sitten loppujen lopuksi sitten maaliin saatiinkin, mutta kyllä se, kyllä se, neljä, viisi kuukautta, kun se taisi ottaa siitä paperiallekirjoituksen jälkeen sitten. Silloin kesällä me tehtiin puhelinsoittoja. Hmm. Kyllä, Joo. kyllä. Ja, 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 tavallaan se on, se on hämmentävää, tämän menee tämmöisessä hiton muisteluksi, mutta siis, hmm. siis toi, toi vuosi ylipäätään, niin se, siinä muodostui aika nopeasti tämmöinen jonkin, jonkin sortin nokkimisjärjestys ainakin mulle. Mä huomasin, kun uutena uutena mm. to, toimijana tulin ylipäätään ja organisaationa, no. niin ky, kyllä siinä niinku aika, aika nopeasti se sitten huomasi, että, että mikä tämä homman nimi on. Ja, ja sitten heti kun tietysti edessä on pelaajavaihoksia, niin sitten mä katso, rupean katsomaan puhelinta, että joo, no niin, siellä varmaan kohta toi tota, Taneli soittelee mulle. Että no niin, katsotaan mm. nyt sitten. Katsotaan niin. nyt sitten taas. Otetaan no. se, joo, me, me, me menetettiin just pelaa, että otettaisiin, mikä me otetaan nyt sitten teiltä. Että... Niin. Mutta okay, toi on, to on, siis, on niin kuin siis... Mä oon teiltä, mikä toi idea myöskin on aina, että niin sitten se niin on Suomessa mennyt koko ajan, niin kun otetaan, niin kuin, se on siis just se pyramiidi, mikä takia se menee mm. noin? Niinku en mä tiedä. kukaan niinku hoida niinku mitään talent on yksikään niinku joukkue pelaajista tai mitään muutakaan. Et voisi ottaa jotain ideaa, että et hei, täällä olisi uusi uusia osuja löytyisi täältä. Että hei, me voitaisiin kokeilla tällaista, mulla on tuttu täällä tai muuta vastaan, ketä ei pelaa. Niinku, mm. Tällä hetkellä tosissaan tai muuta vastaavaa. On... ja siinä kohtaa, jos otettaisiin myöskin tämän, voisin kuvitella, et se on, että se on tässä huonompi pahvi, mitä se niin kuin muilla on. Vai pitääkö olla täysin flatline, että kaikilla pitää olla täysin samat asiat? Mm. Niin, ja siis, mutta tuossa on siis ö, vähän vastatakseni tuohon, niin se on se tietyllä tavalla, mehän yritettiin tuossa tehdä ja tehtiinkin jonkin verran niin kuin nuorissa toimintaa niin kuin alla. silloin tehtiin Telian kanssa, tehtiin niitä yhteistyössä, mutta kun se on vähän silleen, että se niin kuin struktuuri tietyllä tavalla niin puuttuu, että niin kuin suomalaiset ottanut vähän sellaisen asenteen, että mennään vähän samalla linjalla kuin, niin kuin jenkit, ja meillä jos me ollaan sitten niin versiota näistä organisaatioista, että, että, otetaan niin kuin jo valmiiksi niin kuin, itsensä hmm. ja taitonsa osoittaneet jätkin, niin musta tuntuu lähinnä vaan se, että tuossa yhdessä vaiheessa, kun niitä turnauksia oli niin paljon, niin sä et, sä et pystynyt ottaa downtimea pariin niin kuin turnausta turpaan sen takia, että sä otat jonkun vähän niin testille siihen. Vaan sun hmm. piti olla niin kuin, aika valmis paketti ja myös se, että sä oot pidetty niin pelaajat niin kuin kiinnostuneena, niin sun piti tosi tarkkaan niin kuin valita se jätkä sinne, että tota, joka joka niin kuin, tulee paikkaa, koska yhtä oli meilläkin rajautelo ollut noissa vaihdosvaiheissa, on ollut ihmisiä, mutta et, kyllä se on, niin kuin, jos se tietty taso ei sieltä löydy, niin kyllä ne kaikki muut pelaat, ne vetää kyllä heti, että et, ei ole mitään järkeä edes pelata, kun tämä tää tämä tiputtaa nämä niin turnaukset meille, niin mm. 5-0. Se, se on, niin kuin vaikea, että sä joudut miettiä sitä, että miten ne neljä viihtyy siellä, koska missään Suomi-organisaatiossa ne ihmiset ei viihdy sen takia, että ne saa aivan helvetisti rahaa, vaan se on oikeasti, että ne on niin kuin eri muilla, muunlaisilla arvoilla, saadaan pysyä siellä ja tykkäämään olostaan, niin, niin tota, se on aina semmoista niin tasapainottelua sen kanssa, että maksat se nyt sitten pikkasen enemmän jollekin pelaajalle, otat vähemmän riskiä, se voi olla myös se, että sä et saa sitä isointa mahdollista potentiaalia tai korkeinta nousua sieltä, mutta et sä, että sä pystyt kumminkin puolustamaan sitä omaa paikkaa siinä vai, et, mitä aina pitää tehdä, tai mikä se on mm. se goali siinä? tosi tosi vaikea. Mitä? Ja toi, niin sä niin, oot niin... ollut sanomassa koko ajan. Ja. Sieltä, niin mitä sulla oli ajatuksia siitä? No, tota, no siis lähinnä se just, että, että niin kuin mitä, mitä, kilpailullisempi se joukkue on, niin sitä isomman riskin se joutuu ottamaan nimenomaan niiden uusien pelaajien kanssa. Mm -hmm. että se, niin kuin sanoit, että se on pakko olla siihen niin kuin pakkaan jo valmis sopiva tyyppi. Mm -hmm. että sit, sitten mutta nyt esimerkiksi tällä hetkellä niin musta tuntuu, että, että niin kuin pelaajavaihdot voisivat olla paljon luontevampia. Mm. johtuen ehkä siitä, että, että, jotenkin tämä taso on nyt vähän niin kuin laahannut csk me, me, ei olla mitään niin kuin, hirveä bairittelevia lukemia tuolla niin kuin maailmanlistoilla tällä hetkellä suomi, mm. täysillä suomi Joo. Et, et, että tota, et, et nyt, siellä, nyt voi olla ehkä semmoinen aika, että voi, voi ruveta ottamaan riskiä. Who knows? Kyllä, Tuossa kävi myös mm. semmoinen, mitä mä yritin vähän sanoa noissa aikaisemmissa haastatteluissa, niin niitä alkoi tulee myös niitä or organisaatioita, pahoittelen heitä nämä niin vinkkelit tähän näin, mutta se on oikeasti, mm. niitä organisaatioita tuli kuin sieni sateelta ja niin kuin joka ry ja joka niin kuin, tiedätkö, halusi tehdä omansa ja siinä alkoi se talentti alkoi niin fragmentoitumaan, että kaikilla on niin loppujen lopuksi missä on kaksi hyvää pelaajaa. Mm. jotka ei niin kuin, sit siirrykään enää tonne. Et, ne, niin kuin, niitä alettiin koromerkkaamaan niitä pelaajia, kun sanotaan, että sellainen, just semmoinen, mitä meillä oli siinä just varmaan niin kuin Telia eSports-järjestössä ollut, semmoinen 4 viisi hyvää organisaatiota, niin ne olisi pystynyt painaakin tuota, mutta sitten se alkoi lähentelemään jo 10 jossain vaiheessa. Mm. Ja se, se niin kuin mun mielestä jotenkin löi, löi se oma vähän niin kuin piruiksi. Ja yksi, mikä täytyy myöntää kyllä siis teleoperaattoreille, kaikille turnausjärjestöille, mikä pitää sanoa siitä, että mä ymmärrän ne näkyvyysaspektit, mutta että tietyllä tavalla, ja tämä saattaa olla vähän unpopular opinion, mutta mulle ei tällä hetkellä, mulle tarvitse, ainakaan tällä hetkellä ei tarvitse varoja sanoja, niin, niin, joko sen ensin tai havun ja molemmat, ne olisi vaan jättää sieltä veksi. Tiputtaa mm. niitä palkintopotteja vähän, mutta kun niillä yritettiin aina hakea ne niin katsojat sinne, niin se on ihan sairaan tylsää vetää pitkää sarjaa, missä arvuutellaan, että kuka tulee toiseksi. Mm. Mitä täysin paikkaansa. Ja siis niin. se just myöskin toi just, että koska siinä, kun sanoit, et, että Telia-liigassakin oli 400 selkeitä ykkösjoukkuetta, tai sanotaan, että se on niin kuin, ykköskorin joukkuetta, mm. niin kaikki myöskin organisaatiot oli aika saman tasoisia, Ei mitään sellaista niin kuin mitään spessu, kukaan ei mitään eri, niin kuin, mitenkään mikään niin kuin, räjättäysmaailma tai muuta vastaavaa. Että et mm. se on sitten vähän niin kuin, eri logo rinnassa, ja yeah, that's it. Kyllä. Mutta se oli se, just se esimerkki siitä, että se ensi on niin kohtuu hyvässä formissa silloin, niin kaikki muistaa, mitä tapahtui Helsingin erässä teatterissa, sen finaalihommat. Ja siis yep. Siinä näytettiin toteen se, että jos tämä jatkuu tällaisena, että pelkän niin näkyvyyselementtien takana järjestetään turnauksia sille, että saadaan se yksi headlineri sinne, niin tyylin väkisin tai ei väkisin. Nythän on ollut aika paljon myös sitä, että Nämä joukkoja ei olisi välttämättä tullutkaan, mutta siellä on heidän yhteistyökumppaneita, että järjestää, niin ne pystyy niin tietyllä tavalla se velvottamaan. Niin ne olisi jätetty siinä vaiheessa pois ja vaikka vähän vähennetty niitä turnauksia tai puulattu, että olisi vaikka pari turnausjärjestäjää järjestänyt yhdessä jonkun isomman. Niin mm. oltaisiin päästy, mutta kaikki halusi tehdä omaa ja kaikilla piti olla ensi, jos ensi ei saatu, niin sitten vähintään niin kuin havu piti olla siellä. Että on niin kuin mitään järkeä. Niin sitten mentiin siihen. Ja sitten se alkoi mennä, että ihmiset vähän niin kuin siellä muutamia ihan hyviä absettejakin tuli, mutta kyllä se aika lailla mun mielestä se tylsytti. Plus tietysti se, että mä muista mekin jossain vaiheessa vaihdettiin viestejä, niin oliko klassikko Horens kova, kahden kuukauden säteellä joku viisi kertaa joku BO3 yhdessä välissä. Kyllä, nyt repiä jotain hienoa vielä ja uutta, edes organisaatioiden viestintään, että et, et mm -hmm. muuten, nyt tämmöinen tosi harvinainen herkku, jota ette varmaan pitkään aikaa nähnytkään. Kyllä, niin. vanha tappelupari. Kyllä, Tule jälleen katsomaan. kerran, niin, jälleen, jälleen kerran, valitettavasti jälleen kerran, niin joo, oli oli, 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 se kyllä melkoista aikaa, ja kyllä, olen siinä, ja oppihan siinä paljon, ja olihan siinäkin, mä en muista, oliko 2019, vai niin 2019 niin toinen halfia oli sille, että että et, niitä palkintopotteja oli varmaan parilla sata tonnilla, niin kuin Suomikin niin kuin noissa turnauksissa. Mm. Mutta mm. se oli just, kun porukka nythän on niin kuin kaikilla mahdollisuus mihin tahansa. häkutti, äh, ei ollut. Eli niin kuin sanottu, headlinerit yhä paikalla. Ja niin, ei, ei, ei vaan. Mutta tekivät mitä tekivät. Tietysti varmaan osa on oppinutkin, ja nyt kun nähdään, niin se on aika lailla se luonnollinen poistuma ollut myös silleen, että nyt tulee paljon vähemmän turnauksia ja palkintopotit ei ole ainakaan kasvanut siitä, mitä ne oli. Mitä siellä oli 50 tonnia, mä en kyllä vähän aikaa mitä 50 tonnia turnausta kyllä Suomessa on nähnyt. Kyllä, kyllä. Joo, joo. Ja siis se, se, oli niin kuin, ja ehkä toi 2019kin justiin, niin se oli hirveän saturoitunut, että siinä se kilpailu oli niin kuin, että kaikki oli yhtä aikaa sillä samalla hiekkalaatikolla ja kaikki halusi sen, sen, niin kuin, sen parhaan itselleen. Ja, ja, sit, ja, ja, nyt me ollaan tilanteessa, missä niin kuin rupeaa ainakin merkeistä päätellen, niin, niin, niin rupeaa niin, niin, organisaatiolla niin, niin, onko siellä rahat loppu? En tiedä. Mutta, mutta niin, tulevaisuuden suunnitelmat on, on aika, no vähintäänkin mielenkiintoista, kun niistä ei tiedetä mm. ja, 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 mitä ja, niin, mitä tapahtuu seuraavana. Että tämä niin, on... siis mä, mä, esimerkiksi näin sen, mitä, mistä ei niin mitään oikein mainintaa, niin Carlson Jari esimerkiksi on tällä hetkellä siirtynyt takaisin niin kuin jo elintarviketeollisuuden leipiin. Mä, mä no, no, LinkedInistä jostain niin nähnyt vaan niin niin sivulauseesta, että hetkinen, niin en, vielä tänä päivänäkään tiennyt siitä, että näin käy. Kyllä, no siis mä, mä, just LinkedInistä bongasin sen, että se oli uusi, uusi, titteli ollut. Tämä on, on rajua aikaa. Me aluksi luultiin silloin, kun pandemia starttaa, että no, ei tämä tuosu meihin, kun me pystytään tekemään kaikki onlinessa. Mm. Sitten kun me päädyttiinkin sit, loppujen lopuksi siihen, että kumminkin tämä suomalainen yhteistyökumppanikenttä, niin kyllä haluaa niitä live-aktivaatioita, semmoista niin yhteisöllisyyttä ja kaikkea muuta, niin ei se nyt sitten ihan sille, että kun, jos puhutaan vaikka, otetaan joku YouTube-influenceri versus niin e sports organisaatio niin tuollahan on Suomestakin, niin kuin sanotaan, niin kuin jo tuommoinen joku 100 000 seuraa, ne, ne, vetelee niin kuin luvuissa niin kuin tuommoisen mm. organisaation, mutta mä yhä väitän kumminkin sitten taas, että se organisaatio osaa käsitellä sitä kumppanuutta paremmin. Mm. Mutta just se, että nyt ollaan menty puhtaasti sit siihen, että netti aika, pelkät nettiluvut kiinnostaa, ja se on sitten ehkä suomalaisille se tietyllä tavalla se Akilleen kantapää, kun mäkin tiedän, mä oon monille ihmisille sanonut, että, että miksi te ette seuraa sitä no ei mutta tarvitse seuraa mä voin etsiä sen sieltä Twitteristä, kun mä haluan käydä katsomassa, mitä ne on tehnyt, just silleen. Okei, okay. no se mm. aiheuttaa semmoista pienen ongelmaa, että sitten kun meillä menee niinku yhteistyökumppanit kattoon, no katsotaan paljon näille jätkille annetaan rahaa, niin sulla on niin kuin tarvetta jollekin kolmelle kymmenelle tuhannelle eurolle, ja tulee silleen, että no joo, voitaisiin me viiston niin pistää tästä, mutta voidaan vaikka nipistää yksi video pois, sille silleen, että okei, okay, että tuon teidän palvelukokonaisuuden toteuttamiseen menee 15 000 euroa. Niin, ja mm. sitten ollaan taas silleen, että Jah. niin ollaan niin kuin ei, ei tässä pysty kasvattaa. Se, että organisaatiot mm. saa tällä hetkellä niin kuin rahaa sisään, että ne pystyy edes niin kuin elämään, mm. niin, niin, niin tota, se, se on jo niin kuin vaikeaa. Saati sitten, että ne kehittäis koko ajan eteenpäin ja saisi mm. niin resursseja. Sanotaan, että vähän joku parempi pelaaja tuosta nyt, niin kuin, pff, mitä nyt voisi jonkun heittää jonkun tuommoisen, no vaikka jimphatti parin vuoden sisällä, nyt sitten lähtee niin niin kuin bannit veksi ja, ja tota, alkaa tulee siihen ikään, että pystyy niin kuin jossain isossa turnauksissakin pelaamaan. Ja kyllä sitten varmaan joku organisaatio saisi itselleen kohtuuhyvän sen niin centerpieceen niin tekemiseen ja tohon, että kasvattaisiin siihen jonkun rosterin ympärille, mutta kuinka kauan tässä kestää, kun sit sieltä tulee joku Vitality tai OG tai joku muu. Tulee vaan sanoa silleen, että oli kiva muuten, että pidettiin pojasta huolta, mutta et me otetaan <coughs> tämä tästä eteenpäin, tsiigaillaan. Niin. Sit, sit, ja sitten on Suomessa silleen, että, että, ei, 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 että silloin nyt pahviteenkaan loppu, että me otetaan se vaan niin kuin kuleksimasta pois. Sitten mm. se, Jaa, näin. Ja no, si, mutta... se on se dilemma, mikä Suomessa on, että me, me ei pystytä sekureen niitä pelaajia, millä me saataisiin ne näkyvyysluvut, että me saataisiin se määrä rahaa, mm. että me pystyttäisiin pysyä hengissä yhteistyökumppaneilta. Kyllä, ja siis tuossa to, se tuli käytännössä niin kuin kuoresta. Joo, joo. Ja, ja tavallaan sitten, kun tuota ajatusta vie pitemmälle, niin eihän se on niin kun, e, Ei voi jäädä Suomen sisälle enää. E, ei. Ei, ei, ei voi enää haaveilla siitä, että me, me, meillä on joku toinen Katowice-ihme -ihme, vielä pelaajalla ei, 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 ei varmana. Vai mitä ei. perällä sanoa? Onko näin? Tällä hetkellä tällaisia talenttipulli, mitä meillä on, niin ei todellakaan. Mm. Mietin, mietin aikaisemminkin myöskin tota, jo, niin kuin, että ei pelkästään Havo, kun puhutaan, että Havoin on se ykkösjoukkue, niin heidänkin pitää vaihtaa kaksi pelaa vähintään. Eihän, eihän toi niin. niinku, että se on vaan niinku, ne lähti hyvin ylös, mutta se on niin mennyt koko ajan pikkuhiljaa, pikkuhiljaa, alaspäin. Koko ajan se pientä viivaa alaspäin. Mm. Joo. Ja siis en mä tiedä, onko kyse niinku isommasta ongelmasta. Mä juttelin, öö, oliko 2007, ei 2018 alkupuolella juttelin, öö, Lasse Matumpämän urpalaisen kanssa. Me istuttiin itse asiassa silloin Elisalla pitkä kahden tunnin. Mä pyysin hänet keskustelemaan vaan. Mä haastattelin häntä yhtä niin kuin Elisan juttua varten, siis mä olin Elisalla töissä aikoinaan, haastattelin yhtä juttua varten häntä ja juteltiin siitä, niin sanoi, että, että, ehkä Suomalaiset ja nyt tämä voi olla, niin kuin pelaat voi kokea muutenkin, että kovan kritiikkiä, mutta sanoin, että Suomen kilpapeliskenessä on se ongelma, että ihmisillä on optioita. Eli se, mitä hän näkee nyt, että kun tuonne niin maihin, missä ehkä sanotaan, että infrastruktuurit ja tukirakenteet ja muut ei ole ehkä niin hyviä, että kun sä saat sen toimiva internetin sinne, niin mm. suomalaiset yhtäkkiä pelaajat kilpailee ihmisiä vastaan, joille tämä e-sport se on se yksi asia, mikä pitää ne pois sieltä tyylin kaduilta, tai se, että ne saa mm. ruokaa. Ja sitten Suomessa kun ajatellaan, niin no ei tämä nyt oikein onnistunutkaan, että mennään nyt opiskelemaan jotain vähän jotain mm. juttuja ja mennään silleen. Sanoin, että ehkä että se on, niin kuin yhteiskunnallisesti se on hyvä asia, mutta se on myös tietyllä tavalla, se antaa sen niinku tekosyyn aina, että sit jos on vähän epämiellyttävää, niin sä et enää niinku kehitä itseäsi, vaan sitten lähdet siitä niinku koko pyörästä pois. Pitää se oli mun mielestä tosi, miele se oli tosi mielenkiintoinen. Ja siis kun puhutaan, mm -hmm. niin että lassestakin on vähän semmoinen, hän on vähän semmoinen niin villi, villipoika, niin hyvin paljon tuommoisia mun mielestä niin outside the box-juttuja, mikä tossakin mm -hmm. niin tuli mun mielestä tosi, tosi hyvin esille. Että ja mukava tyyppi muutenkin, mitä ollaan nyt tässä vuosien aikana viesteiltu aina välillä. Joo, ja toi mä oon niin kuin joskus sanonut myöskin, tai jo, aika useinkin täl, tässäkin podcastista, niin, että, se just, että, että pelaajille pitää olla se plan B aina olemassa. Niin täällä se mm. on olemassa. Mutta sanotaan myöskin, että just mä en suomalaisessa niin, niin, tota, palkkatasossa tiedä, niin kuin pelaajien suunnata, mutta sanotaan, että jos vaikka se olisi tuhatkin euroa, tu, mm. niin kuvaus niin on ihan ok, se on vaikka opiskelijalle Suomessa. Mm. Mutta jos mä lähdetään miettimään tuhat euroa, laitetaan se tonne. Ukrainan puolelle vaikka. Entä sitten, jos mm -hmm. se on tuolla jossain muualla, jossain Czechissa, whatever, jossain tuolla Sismaissa, mm -hmm. mitä saatiin aikaisemmin Navissa. Mitä se, mit, mikä se niin kun rahamäärä siellä on sitten se tuhat euroa? Mm -hmm. Se on ihan huomattava summa siellä. Että jos niin kun joku organisaatio pystyy laittamaan 500 euroakin sinne, ne saa todella hyvän rosterin sieltä jo kasaan. Ja ne pystyy grindaamaan mm -hmm. sitä päivät pitkät sitten myöskin tuota peliä ja pystyy kehittämään ihan eri tavalla mitä täällä. Et, tai Täälläkin pystyisi kehittymään, täällä myöskin varmasti, niin kuin mä sanoisin, että meillä olisi niin kuin, taitotaso, sun muut kaikkia löytyisi varmasti, mm -hmm. mutta jos sitä intohimoa ja sellaista myöskään niin kuin, mm -hmm. vähän niin kuin, pakottavaa tarvetta myöskään niin kuin, ehkä niin kuin menestyä samalla tavalla. Ja se niin, on mutta just se optio. On on, ja tässä mun mielestä ensin lähti rohkeasti lähtikin se, että ne lähti. Koska mä en, mä en ymmärrä omalla tavallaan, mutta Suomessa on vallallaan semmoinen, että tietyllä tavalla menestyminen e-sportsissa ei tarkoita pelkästään sitä, että sä menestyt siellä. Vaan sun pitää tehdä se, niin kun, se on jotenkin mun mielestä vähän höntti että se pitää tehdä, että, että kun sä valitset pelaajien, niin niiden ensimmäinen, ensimmäinen ominaisuus tarkoittaa, että niiden pitää puhua suomen kieltä, koska muuten ne ei mm. ole... Niin kun, osa e-sports-väestä, niillä ei ole mitään arvoa. Ne saattaa fanittaa hmm. noita ulkomaalaisia pelaajia, mutta auta armias, kun sä tuot sen suomalaisen organisaation. Ja se suomalainen organisaatio on pettynyt koko kansakunnan. Siellä on niin kuin hmm. lähtien ihmiset itkeen, tiedätkö sä, historiassa, että nyt, nyt on menty niin kauas siitä, mitä kuuluu olla suomalainen. Si, si, siinä on ollut ittevää silleen, niin kuin, että et, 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 etteikö nyt oikein tajua. Sama juttu, kun käytiin keskustelua, kun ensin rupesi julkistamaan näitä niin ulkomaalaisia pelaajia, mä olisin, että jes, vihdoin niin ovi aukesi. Tämä on mm. nyt mahdollista. Ja alkuun sitten oli ihan hirveä rutina, mutta sitten jälleen kerran osoitettiin se, että bandwagon ihan heilahtaa heti, kun alkoi menestyy, niin no joo, no mistä nyt onkaan, mutta nyt taas Suomen liput selkää ja lähdetään juoksentelemaan tuonne niin lavoille. Mutta et se, se, että kun se tehtiin rohkeasti noin, niin silti semmoista ihan turhan päivästä natinaa, aivan mm. Ai oh, Että mä saan muuten paljon hyviä ystäviä, ne ihmiset, jotka kuuntelevat tätä podcastia kokonaan. Koko, koko. No, sanotaan nyt, kun mä ajattelin, että mä tunnen tähän muutenkin sille avoimen mielin, niin puhutaan, puhutaan nyt niin vapaammin. Niin, Kyllä, kyllä. joo. Ja siis kaikki kunnia ensille, siis se oli varmasti, jos, sanotaan, että se siekeen lähteminen oli, oli niinku bold päätös mm -hmm. ja niinku huikea päätös, niin tämä oli vähintään, vähintään yhtä hyvä mun mielestä, kyllä. että us, uskalsi lähteä ton, koska se oli ihan heille vetin hyvä muuvi heille. Oli, oli. Ja siis et... nyt kun olen katsonut sitten, että kun se pel pelkästään niitä, ja nyt jälleen kerran että tunnen, Allukin tunne hyvin, me vaan itse asiassa pelattu Allun kanssa, line on pelattu siis myös Dota 2, joka on vähän tiedetty, että hän sitä pelaa jonkin verran. Mm. Ei ole tietysti ehkä niin hyvä kuin CSS, mutta, et, mutta et, niin kun, si nyt tämän, niin tietyllä tavalla tämä niin ensin, ensin meininki nyt niin Allun lähtemisen jälkeen, mistä, minulla tuli, niin se, se jotenkin, mitä mä sanoisin, että se, se niin kuin omalla tavalla jopa hassusti, se oli kääntynyt tietysti se, kun siinä oli niitä vaikeita aikoja Aleksi B. lähtöä ja muuta, niin se oli mm. kääntynyt niin, niin, negatiivisviritteiseksi jopa niin kuin se niiden kannattajakunta, mm. että, että niin kuin kaikki, mitä, se ihan sama mitä ne teki, niin oli väärin, mutta nyt me huomattiin sitten, tämä punainen lanka tähän, huomattiin se, että kun ne jakso vaan uskoa siihen, että me tehdään tämä nyt niin itse, niin se, niin se väliaikaisesti se, niin kuin, se rähinä oli ihan hirveetä, mutta sitten loppujen lopuksi, kun ollaankin yhtäkkiä HLTV-rank tämä, ja taas näkyy vähän jotain majoripöhinää, niin ei sillä ole mitään väliä. Se, no, no, se, se jo, niin on ei ole hullu, vaan menestyshullu. Joo, kyllä. Mm. Ja, ja, ja se, se omalla tavallaan myös vähän tietysti itseään riapuu. No se, että Retsillä sitä menestystä ei ole tullut muuta vastaavaa, mutta et se, se niin kuin omalla tavallaan, kun mä tuun sitten kumminkin vähän vanhemmasta ikäpolvesta, Maan mä oon kannattanut joukkuetta, joka tyyliin aika useasti on kussu niin suoraan sanottuna playoffsit ja muut vastaavat niin vuositolkulla, niin, niin mulla on niin kehittynyt se, että mä kannatan sitä niin ideologiaa, sitä brändiä, sitä, sitä, mm. sitä esimerkiksi tässä tapauksessa IFK, niin sitä kilpilogoa, niin Suomessa ja nykypäivänä se varmaan tulee olekin se niin uusi tuleva juttu on siinä, että sä kannatat sitä että millä menee tällä hetkellä parhaiten. Ja se on sitten taas, kun jos sä itse elät ja hengität sitä niin omaa juttua siinä, niin se on jotenkin raivostuttavaa. Tiedätkö sä, että niin sulla on, ihmiset on hurraamassa, sitten tulee joku yksi yskäsy, joku vähän huono niin BO3, niin sit sulla on sosiaalisen median niin DM -tä täynnä jotain, toivottavasti, että toivottavasti pelaat kuolee syöpään tyyliin. Mm. Ja raivoa, ja sitten yhtäkkiä sulla ei, niin kuin, sulla ei, yhtään kavereita, ja kaikki sun Twitch-streamit ja muuta on täynnä, että te ootte jo se on niin kuin jotenkin aivan sikaturhauttavaa. Sosiaalinen media on syöpä. No mm. ei, mä, mä en syyttä sosiaalista mediaa. Kyllä tietyllä tavalla niin kuin suomalaisilla niin on vähän niin kuin ehkä tie, jotenkin se niin kuin peilin katsomisen paikka. Että se korostettu, tiedätkö että ei haittaa, jos oma talo palaa, kunhan naapurilla on niin kuin korkeammalle liekit. Mm. Ni, että se se niin kuin vähän mm. voisi rauhoittua. Ja just siitäkin, mitä me esimerkiksi Hämälänkin Petrin kanssa nähtiin, niin me, meillähän on aina ihmiset tuollaiset, että te tutte, tuon on Petrin kanssa yllättävän hyvin toimia, että tehän olette kilpailevista organisaatioista. joo, jotka kilpailee tuo pelipalvelimilla, missä me ei olla kumpikaan osallisena. Ja me sitten taas Peten kanssa, kun me ollaan molemmat vähän tämmöisiä omalaatuisia ihmisiä, tullaan hirveän hyvin toimeen. Mä oon aina sanonut, että mitä sitten? On ne pelaajatkin, kun ne tuolla ne kiukuttelee toisilleen, mutta sitten kun ne pelit on pelattu, niin ne kattelee tyyliin kissavideoita. YouTubesta sen jälkeen mm. keskenään tuolla. Niin se on vähän ehkä semmoinen, mitä tietysti se niin kannattava yhteisö ei ymmärrä, koska siellä on paljon enemmän sitä pitää olla sitä että siitä tulee sitä niin sanottua fiilistä sitten taas, että OG, se näitä kaikki mitä isoja, mitä nyt tässä on ollutkaan. Niin. Kyllä, kyllä. Ja mä ehkä, no... ehkä tavallaan niin kuin or niin kuin organisaatioidenkin välillä, niin kyllä mä ainakin itse olen kokenut niin kuin kaikkiin suuntiin, että, että, että ei siinä ole mitään se ei niinku palvele mitään tarkoitusta, että lähtisi jotenkin tieten tahtoen niinku hakemaan sellaista kilpailusuhdetta myös niinku henkilöiden välillä. Siis, siis silleen, niinku, että business mm. bisneksenä Joo. ja, sitten niinku, sit henkilöt toimii keskenään, sen, mutta bisneksen ehdoilla tietenkin. Mutta Totta niinku, kai. Että... Josta mä olen rakentanut nyt täydellisen, mä tarjoan sulle itse, sun ei tarvitse johdatella keskustelua sinne, me puhuttiin ennen ta haastattelua, nyt voidaan ottaa SKL sitten esille. Ja tässä on se ydin, mitä varten se SKL-homma on tehty, alun perin tehtiin silloin aikoinaan, eli niin kuin sanottu, niin jo kauan sitä aikaisemmin minä Hämälän Petri ja Salmisen Lasse ruvettiin mm. istumaan kesken, ja me juttelemaan silleen, että miten me voitaisiin kehittää suomalaista e-sports-ekosysteemiä. Me mm -hmm. huomattiin aika nopeasti, että Seul ry, on enemmänkin tämmöinen, sanotaan toimija, joka toimii niin kuin julkisen sektorin yrityksen tietyllä tavalla, että he niin näkevät tämän niin kuin harrastuksen ja pelaamisen ja gamingin, että ne näkee sen niin kuin se laajemman spektrin siinä, mutta meillä mm. pitäisi olla toimija, joka rupeaa tekemään siis ihan niin kuin systemaattisesti ja myös taloudellisesti rakentamaan niin kilpa pelaamista Suomesta, sitä, niin sitä kärki, kärkitason juttuu ja sitä varten se homma lähdettiin niin kuin perustamaan. No. Mm. Tuomasta toimeen siinä pääsi semmoinen homma, että kaikki oli, niin kuin me puhuttiin siitä paljon yksi kesä, meillä oli pa ihan sikana palavereja, painettiin siitä menemään, mutta sitten päästiin semmoiseen tilanteeseen, ja, ja nyt jo etukäteen Vabitille tästä, <tä <ymmärrytä> tämä ei ole bussin siitä ei pelko, mm. mutta meillä oli ä, organisaatioiden johtajat, jotka siinä vaiheessa hirveän kasvun aikaan, niin meillä oli kaikilla ihan sairaankova kiire, ja me haluttiin siihen puheenjohtaja, joka niin oikeasti ajaa sitä hommaa eteenpäin. No. Mm. Me ruvettiin että sen on pakko olla joku sellainen ihminen, millä ei ole niin kuin minkään sortista niin kuin linkitystä kehenkään meidän organisaatioihin, vaan että nyt sitten tuodaan niin kuin ihminen ulkopuolelta, jonka kumminkin Esports kanssa tuntee, että se ei voi olla mikään tuonne kesähessu tuolta jostain, jota kukaan ei tunne, koska et, et, sä, et sä saa niin uskottavuutta ja semmoista drivea mm. semmoiseen, ja otettiin, otettiin hiilisen Teemu siihen. No, torta po torta, ärhäkäs eteenpäin lähtö, ja sitten se niin sanotusti se pallo putos ja sitten, aletaan puhua siitä, että sulla voi olla, niin vaikka käytetään vertauskuvana tai parisuudettakin, sulla on joku ongelma, ja mitä pidempään sä et puhu siitä asiasta, se ongelma suurenee ja laajenee. Ja tässä kävi Tismalleen mm -hmm. silleen. Ja sitten jossain vaiheessa, kun alettiin niin kun ottaa silleen, että nyt tässä pitää tapahtua jotain, siellä olisi muutamia hankkeita, oli jopa niin tulilla, ja nyt pitää alkaa tapahtua jotain, niin, niin sitten se, niin se se paine, siitä, että nyt meillä on niin kuin jo media seuraa meitä ja kaikki haluaa tietää. Se oli niin kuin koko ajan mm. joku kyseli siitä, että mitä mm. helvettiä, mikä tämä äsken kertokaa lisää muuta. Mm. Niin me saatiin hyvä hypä aikaiseksi, mutta sitten siinä ei loppujen lopuksi kukaan ei ottanut sitä niin kuin täysin näppeensä. Se ajatus siellä taustalla oli hyvä ja me käytiin aika paljonkin sitä niin kuin arvomaailmaa, että millä sitä pitää ajaa. Se olisi tullut hyvin niin kuin kaupalliseksi toimijaksi siihen mukaan ja siinä olisi niin kuin lähinnä puhuttu rahasta erilaista allokaatioista, saadaanko tukea hallitukselta ja joudutaanko rakentaa itse yksityisen sektorin kautta muuta. Mutta sitten se, sit se niin sanotusti piippuun. Ja sitten mm. sitä ei enää kukaan, kukaan, ottanut ylös. Kaikilla oli kiire tehdä. Se, just siihen väliin saatiin se ensin kova buumi. Ensin ei kerännyt. Me Lassen kanssa sitten Havu ja Retsi oli, niin yritti painaa sitten sitä niin sanottua seuraavaa askelta siinä vaiheessa. Sitten se vaan jäi. Mm. Ja sitten sit alkoi tulee vähän semmoinen meemi, että sitten sitä enä, enää edes tiennyt, että miten sitä lähestytään, vaan sitten vaan niin pyrittiin, no okei, okay, että jos ei muuta, niin sitten vaan niin lakastaa koko paska matoalle. Mm. Tarkoitus hyvä, lopputulos melko zero. Mutta et se, että yritettiin lähteä, on ehkä mun mielestä tässä niin se olennaisempi ja tärkeämpi, että niin kuin koettiin, että on se tarve, mutta mm. sitten voidaan retrospektiivisesti sanoa, että ei pystytty. Ja sekin mm. on ihan okei. Okay. Ja se on varmaan vieläkin mm. on edelläkin tarvetta no. sille, mutta niin kun se tarvitsee saada samanlainen niin fiilis sen taustalle myöskin, että nyt pitää lähteä tekemään, mutta onko siitä oikea aika sitten taas sitten, että mm. ja ketkä siellä lähtee tekemään sitten? Niin, no se, se, se on, aika, se on aika tärkeä ja, ja, se, on, se on semmoinen rooli, mä veikkaisin, että se olisi aika, siinä voisi olla aika antoisa rooli jollekin, mutta myös toki se pitäisi ehkä tietyllä tavalla myös nähdä sit silleen, että siinä pitäisi olla niin kuin sanotaan Seuli ja SKL välillä siinä vaiheessa pitäisi olla hyvin tarkka jako siitä, että kumpi ajaa, koska siinä voidaan nopeasti päästä siihen tilanteeseen, että siinä on kaksi kattoorganisaatiota, jotka törmäävät keskenään ja mm. se, se, ei, se ei palvele suomalaista ekosysteemiä millään tavalla. Mm. Ja en mä tiedä, se, se on se on. Niinku, se on moninainen tietyllä tavalla ongelma, ihan lähtien sieltä aikoinaan siitä maajoukkueen havukohusta saakka, miten, miten sitä on rakennettu. Ja nyt, no nyt okei, okay, nyt ilmeisesti se on myös omia ongelmia. Se, mä luin sen uutisen siitä, että sata kiloa saa jäämättä tukia, joka käytännössä katsoi meidän heidän koko niin kuin melkein liikevaihtonsa. Ja, ja mi, mm. miten, se, niin kuin, miten se kehittyy se oma eteenpäin, onko tämä uusi johto, niin mihin, mihin, sitä halutaan ajaa. Kun mä oon yhä, yhä sitä mieltä, että tota, lajiliitto e-sportsiin, niin kaikista pahin virhe, ja tästä voin on itse asiassa niin kuin tyyliin vähän niin kuin ehkä tietyllä tavalla kapiaisille ja takalalle esimerkiksi, toki siellä on ollut monta muutakin, päättämässä, niin antaa pikkasen silleen, ehkä ihan snadisti rottikikepistä niin käsille on siinä, että me ei kuuluisi niin katsoa perutuspeiliä ja rupea muodostamaan tämmöisiä niin jääkiekko -liittoja tai olympiakomiteoita tai muita, vaan meidän pitäisi luoda lajiliitto, joka on nuorelle lajille, joka ei ole enää 1980-luvulla. Joka ei hmm. voi olla täynnä mitään semmoista niin hyvävelikerhoa verkostoa, mikä palvelee lähinnä ensiksi itseään ja sen jälkeen sitten niin kuin antaa, antaa niin kuin muille, muille se, mitä siitä on jäänyt siitä hommasta eteenpäin. Vaan se pitäisi olla enemmänkin sitten taas lajiliitto, että tuommoinen, puhutaan vaikka lumulautailusta. Ja siellähän lajiliitto hmm. ei ota minkään sortista roolia, vaan ne on käytännössä katsoen on siinä niin kuin jutussa mukana ja kehittää sitä, mutta ne ei niin kuin pyri periaatteessa enää siihen ohjaajan paikalle, että he niin kuin autorisoi, miten tämän hmm. jutun kanssa tehdään täällä. Vaan sen pitäisi olla sellainen moderni ja hyvin liinikin muun mielestä toiminne, joka sitten ajaa aina tiettyä agendoja kerrallaan ja sitten kun se on ne saanut maalin, niin tekee uusia eikä pyri tekemään sellaista hirveätä vuorta, mistä loppujen lopuksi sitten niin mitä ei saada ratkottua. Mm. Oliko riittävän Kyllä. suora Puhuttiin <laughs> Kyllä toi, toi, oli hyvä. Mä, tyytyväinen tähän. Mä, mä, arvelin, tie, tie, tiedän, totta kai historiakin perusteella, että mm. sä on suoraan puhuva, mutta se vielä, että sä nyt oot tavallaan skenestä irtautuneena, niin Joo. voi olla, että puhe on ollut vapautuneempaa. En tiedä onko, mutta siltä se on ainakin vaikuttanut ja, ja hyvä niin. Joo. Ei, mä, mä veikkaan, mulla vaan olo, siis palatakseni ihan kun mulla on se miinus 60 kilo pois. Mä sanoa, että... Mm. Kaikki asiat tuntuu elämässä helpommalta. Ajatus juoksee paremmin ja muuta. Et mä olen kyllä. ehkä manifestoinut itsessään niin kuin positiivisia luonteenpiirteitä, minkä takia tämäkin on nyt aika tämmöistä helmeilemää tämä keskustelu. Kyllä, kyllä. Ja sit taas sanotaan, että sä olisit jutellut Kristerin kanssa kaksi puoli vuotta sitten, niin mm. ehkä, ehkä vähän semmoinen raskaampi puhe, puhetyyli olisi ollut muutenkin. Ja. Ja mä, mä pystyn samaistumaan tuohon hyvin, koska siis mulla on tota selkäongelmia ollut koko elämäni ja mulla oli pari välilevyyn pullistumaa tuossa kymmenen vuotta sitten. Ja silloin no. ortopedi sanoi, että tiputa painoa. Ja tota, toki mä en tiputtanut noin paljon, mä tiputin 25 kiloa. Ja no. se, minkälainen ihminen tuli ulos, kun se, semmoinen taakka lähti itsestä, mm. niin sit, siis sehän tekee ihan ihmeitä sun, sun minälle. Sun Joo. omaa tunnulla. Siis se on ihan käsittämätöntä. Tone. Tone. ja siis se on toisaalta, mikä on, sä, sä et niinku välillä edes ymmärrä, että sitä, niinku mullakin on nyt tälläkin hetkellä vielä ongelmia, niin ymmärtää sitä oikein isoa koko, niin on sille, että just vastikäälti sellon parkkihallissa, niin mä katsoin, parkki, auto oli parkkarannut viereen, että ei jumala, millä päästään veksi, että mä olin jo niinku laittamassa vaimoa peruuttaa sitä autoa, sitten vaimo, että mikä tuossa ongelma, no en mä hmm. mahdu, mähän mahdun tästä helposti tänne autoon, mitä helvettiä. Että siis -tä, <tulut> tällaisia, että se, niinku, se kaikki muuttuu niin paljon, ja sitten kun sä, nä, sä et näe sitä muutosta semmoisena niinku nopeana, mitä esimerkiksi nyt ihmiset näkee, kun osa ei nähnyt pandemia-aikana ollenkaan, niin ne on silleen, hmm. niin, että hetkinen, että, mitä helvettiä tässä just tapahtui? Kuinka tässä mm. kului? Ja, kun se kumminkin 13 kyllä. kuukautta on siinä tarkastelujaksossa, se on aika, aika lyhyt aika, niin tuli, tuli niin. niin tota, kyllä tässä on itsekin joutunut aika paljon pyörittelemään sen asian kanssa, että, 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 että mitä tässä juuri tapahtui. Kyllä. Mutta että kyllä, kyllä on kaikki asiat menossa parempaan suuntaan. Ja nyt, sitten, nyt en pysty ihan vielä puhumaan taas siitä, että mitä Krister Kasurinen tekee vuonna 2022, mutta jos viimeiset viisi vuotta mun tekemisestä on vaikuttanut hieman sekopäiseltä, niin odottakaa vain. Seuraava, seuraava lehti saattaa olla vielä, vielä asteen verran, asteen verran niin iso. Ei kiel. saatana. Joo, kyllä, että kyllä, kyllä, kyllä. mä, täällä virittelen, että niin kuin vaimokin just kun mä olin tuossa sanoin, kun jättäydyn tästä hommasta pois ja ja tota, tämä tuli, tää nyt ensimmäinen työttömyys ensimmäistä kertaa 24 vuotta, niin mä sanoin, että tässä on vaimoni niin myös mahdollisuus, että tässä saattaa mennä hetken tovi ennen kuin mä saan, mä saan, seuraavan kerran liikaa, niin vaimo sanoi, että mä lähinnä toivoisin, että se pystyy sitten olla esimerkiksi ihan vaikka kaksi viikkoa tekemättä yhtään mitään. Minusta tuntuu, että, hän mä niin kuin, että siinä ei hirveän kauan mene ennen kuin mä jotain taas jonkun uuden niin warpathin itselleni keksin ja saat höpölöpö ja nyt on jo. Mulla on tässä itse asiassa vieressä monitori, mulla on, muistiinpanoja ja on kirjoittanut nyt aika paljon yhtä ja isompaa konseptia tässä näin auki. Niin tota. No tuntee minut ehkä paremmin kuin minä itseni. Ken tietää. Hyvin mahdollista. No. Tota, no, sitten jos vielä puhutaan nopea nyt tästä Horedsin tota, lähdöstä, mm -hmm. että, että tota, päätit lähteä, niin ol, oliko se niin kuin ihan, mikä siihen tavalla oli syynä sitten? No sanotaan nyt, mitä laittaisin sille järkevästi. Mä oon ambitioajonen ihminen. Mä tykkään mennä eteenpäin. Mä tykkään ajatella asioita, mitkä ehkä sanotaan normaalisti ihmisten mielestä ei olisi nyt vielä mahdollista tai muuta. Niin sanotaan, että ehkä tämä pandemia on hidastanut tätä, niin kuin mä oon puhunut kumminkin siitä lähtien, kun me aloitettiin ja kaikkiin medialähteisiin kaikki kaikkiin, mitkä mä oon haastatellut, että se on se kansainvälinen liiketoiminta on se, mikä mua kiinnostaa. Tässä Se on se mun bifi. Mä, mä en koe Suomea sillä lailla niin kuin heittomerkissä liian pieneksi paikaksi, mutta mä oon tiedostanut jo lähtökohtaisesti se, että jotta tästä tulisi jotain enemmän, niin toi Itämeri pitää jollain tavalla ylittää. Ja nyt niin kuin musta riippumattomista syistä ja VFKsta riippumattomista syistä, Eemelistä riippumattomista, Vuomerasta riippumattomista syistä, niin nyt ei päästä menemään eteenpäin. Ja mä, mä niin kuin hmm. koin tietyllä tavalla sen, että nyt ehkä tässä vaiheessa, niin pääomistaja, joka on kumminkin Helsingin IFK versus sitten operatiivinen johtaja, joka olen minä, niin meillä olisi hyvin nopeasti tässä, varsinkin jos aika yhtään tiukkenee tai tämä vielä pidentyy. Niin me oltaisiin jouduttu jossain vaiheessa siihen tilanteeseen, että mä olisin vetänyt tismalleen toiseen suuntaan kaikkea meidän kehitystä ja muuta, mm. kuin mitä niin pääomistaja haluaa. Ja kaikkien tietää, että se ei niin kuin, toimi se yhtään. Mm. Okay. Ja tästä niin kuin, mä pidin viime kesän semmoisen, että mä en pitänyt viime kesänä niin kuin, päivääkään kesälomaa. Niin mietin näitä asioita, kääntelin vielä niitä viimeisiä erilaisia kiviä, mitä on ennen kuin mä tulin tähän päätökseen. Ja sitten sit mä vaan joudun niin kuin toteamaan, että, että, että uskaltaisin sanoa, että tässä niin kuin mukavuudessa oltaisiin vieläkin ja pitkäänkin vieläkin. Mutta että mun oli itseni takia pakko tehdä joku päätös, että mulla tulee olo se, että se mistä puhuttiin aikaisemmin, että se merkityksellisyys alkaa löytymään. Se, että mulla mm. on semmoisia niin ei nyt mahdottomia, mutta semmoisia todella todella haastavia päämääriä, mitä mä lähden tavoittelemaan, mm. niin että jos tämä on se, että tässä sitä ei haluta lähteä tekemään, mikä on tietysti ihan ymmärrettävääkin, tämä on nyt kovassa murroksessa tämä liiketoiminta, niin ymmärränkin tämän asian, mutta mun piti löytää siinä tapauksessa sitten itselleni uusi polku, että mihin, mihin mä lähden laittamaan sen mm. uudastuksen. Niinku niin kuin sanottu, niin en mä tässä ole mihinkään eläkkeelle jäämässä, mutta että nyt varsinkin sen jälkeen, kun tämä 60 kiloa lähti multa niin kuin pois painoa, niin minussa on muuttunut aika paljon asioita. Ja mulla on nyt vihdoin on tullut siihen ymmärtämykseen, että, että, että potentiaali, mitä pystyn tavoittelemaan, on paljon ehkä korkeammalla kuin mitä mä olen itse aikaisemmin ajatellut. Ihan johtuen siitäkin, että jos puhutaan, että koulukisotto tausta ja lapsesta saakka. Yhdeksän vuotta elämästäni, johon ei mielelläni koskaan ajatuksessa kai palaa niin sitä kautta ihan tämmöinen 44-ikävuoteen saakka sä oot ollut aina ylipainoinen, aina tietyllä mm. tavalla ihmiset kohdellut vähän silleen kumminkin vajaavaisena, että tuossa on pakko olla jotain vielä, kun se on noin iso tai muuta, että se ei niin osaa mm. ottaa itseään niskaista mm. kiinni muuta. Niin, niin, nyt kun se on poistunut, niin jopa mitä mä sanoisin ilta haastattelussa, kun Artikaisen kanssa tehtiin se, niin mä ihmettelen tällä hetkellä, että ihmiset kohtelee mua eri tavalla. Mm. Ne kohtelee silleen, että ne puhuu mulle vähän nopeammin ja jotenkin tuntuu, että nyt ne niin kuin tietyllä tavalla näkee, että hei, toi kundihan saattaa vähän niin kuin miettiä jotain. Mm. Nyt se on niin kuin vasta konkretisoitunut. Aikaisemmin myös se, että Krister, on kiva, että teet tätä e-sports-juttua meidän kanssa ja on mm. hyvä, että ymmärrät, kun puhun sinulle näin nopeasti. Nyt, nyt se on jotenkin kadonnut ja omalla tavallaan nyt, kun se on niin kuin alta pois, niin mä tajusin, että hetkinen, että toi miinus 60 nyt no flex, mutta et se ei tuntunut musta vielä semmoiselta, että laitoin kaikkeni siihen. Revin mm. raivosi, niin kuin kirjoitinkin se päivityksen sillä aikana, kyllä, mutta et mä pääsin sinne kohtuu helposti. Ja nyt kun ymmärsin sen, että tämä vuori kiivettiin, nyt mä tajusin, että hetkinen, että ne ajatukset, mitä mä oon pyöritellyt päässäni vuosi vuosikymmeniä, niin nämä on tavoiteltavissa. Mm. Ja esimerkiksi nyt pystyn sen jo sanomaan silleen, että nyt tuli tulin siihen tulokseen, että Miehelle ei välttämättä löydy ihan yksi yhteen muottia jo olemissa olevista asioista, joten nyt on aika miehen luoda se muotti itselleen ja alkaa puskea mm. sitä sitten eteenpäin. Se, se on niin mulla nyt se 2022 eteenpäin juttu, mitä mä ollaan nyt sitä ajaa aika raivoisesti eteenpäin. Kunhan olen nyt levännyt ensiksi ainakin joulun saakka, minkä perheen lupasi, ja vähän juon, juonut glögiä tässä ja nauttinut tuosta hienosta gymi joka ei ole ihan vielä täytyy myöntää mulla missään rutineissa. Kyllä, kyllä. Siinä mielessä, <coughs> nyt mitä podcastiin ja tähän meidän runkoon tulee, niin sä oot siinä mm. mielessä hyvä haastateltava, että sä itse ruksaat näitä kohtia pois näkemättä tätä meidän runkoa, mitä me ollaan tänne tehty. Et meillä mm. on niin kuin kysymyksiä tässä listattuna, ja, ja niin kuin sitten, kun olen, että, et, et, ol, just kysymässä, niin sit sä menet siihen itse siihen asiaan. Joo. Niin, ni, ni, tota, tota, tota. okei. Eli siis 2022. Sä, onko niin, että saa vasta tammikuun alussa sitten tulet isosti ulos vai mikä tämä juttu on? Mm, sanotaan, että kaikki, tai no itse nyt voidaan laittaa tämmöinen mysteeri kaikille kuuntelijoille. Nyt jos te kuuntelette tämän podcastin alusta loppuun, niin te löydätte ne elementit sieltä, mitä se tulee olemaan. Mutta vielä tietysti, että millä tavalla se tulee olemaan sitä, niin jääkö niin Mutta kun mä julkistan sen, niin tätä podcastia esimerkiksi voi käyttää silleen, että no sehän sanoi ne siellä jo. Mm. Mä olen sanonutkin, mutta et nyt Tätä vielä paljon. ennen kuin tässä on kumminkin aika paljon, mulla nyt jo alkaa lähiviikkona alkaa tulemaan niin tapaamisia erilaisten tahojen kanssa, niin haluan mm. tietysti myös niin kuin säilyttää sen niin kuin tietyllä tavalla vähän sitä niin kuin liikesalaisuutta ja sitä mystiikkaa siinä ympärillä, mitä mä tein silloin aikoina jo Retsinkin kanssa. Mm. Kun mehän valittiin me ensimmäistä rosteria, mistä aina Emily kertoo haastatteluissa, niin silloinkin se mystiikka säilytti silleen, että kun joukkuetta valittiin, niin ei tiennyt, minkä organisaatio alle ne on tulossa. Sitten kun joukko oli löytynyt lukkoon, niin he saivat tietää, että tämä on Helsingin IFK, joka tämän starttaa. Ja mä niin tietyllä tavalla niin se, se, sama pätee, koska mä oon niin ainakin itse, tiedä, sulla vähän itse asiassa teilläkin on aika hyvä, niinku kovassa ollut hyvä niin videojulkaisua, niin mä, mä rakastan sitä, että saa niin isosti kertoa jotain, nyt saatiin mm. tämmöinen tehtyä ja nyt aletaan tekemään sitä. Niin mä oon aina kyllä, pyrkinyt myös silleen, että säilytetään, säilytetään se niin kuin mielenkiinto ja se semmoinen tietyllä tavalla semmoinen mysteeri siihen saakka, kunnes se sitten niinku tapahtuu. Kyllä, niin kyllä. Silloin siinä on se paras mahdollinen impakti. Ja kyllä niin kuin rivien välistä on, on niin luettavissa, ihan vain arva, arvailen tässä näin, että e-sportsin piirissä saatetaan vielä pysyä. Että, tuota, kenties, tota, kenties. Niin, että, että se on ihan, näin. ihan hyvä. Se on hyvä tietää mun kyllä. mielestä. Joo, ja niin kuin sanottu, niin nyt on selvitetty ne niin kuin intohimot jo itsellään, mitä haluaa, niin missä haluaa mm. tehdä. Et, takia nyt, kun on, on tuossa kattelu vähän, tietysti kuka ei katsoisi, niin kattelu vähän tuota tarjontaa, mitä tuo työmaailmassa on, niin aika paljon sitä niin kuin omaa vanhaa elämää, esimerkiksi just IT-puolta, sanotaan mm. palvelin puolelta, kehityspäällikön rooleja, tällaisia muuta kattelu. Mutta sitten joka kerta on joutunut että varmasti liksa tulisi todennäköisesti tule, tulis huomattavasti parempi, mm. mutta Jotenkin nyt tässä vaiheessa, kun ollaan niin kunnolla irti ja se pelko siitä, että jäädäkö eteenpäin siirtymistä ja sinne pimeiseen yppäämisestä, se on nyt niin kuin ohitettu. Niin mm. Nyt on aika alkaa niin kuin mella, niin kuin rel, rällästä ja mellastaa niin kunnolla. Kyllä, ja kyllä. Tässä täs, täs vaiheessa ei, ei tarvitse pelata, vaan nyt niin kuin ennakkoluulottomasti eteenpäin ja kohti sitä 2.0, mitä me nyt Twitterissä vaihdoinkin ennen kuin se täysin tapahtui, mutta olla malttanut Intakaasulta pois ja vittu talla pohjaa, näin se no, menee. voisin sanoa, että varsinkin Kirosoneen sävyttämänä vielä, niin just ehdottomasti <laughs> näin. Et mä mä niin ehkä uskaltaisin sanoa, että se, mitä musta tullaan niin näkemään tästäkin eteenpäin, tai vielä ehkä korostuneemmin, on se, että anna sen niin oman persoonin loistaa sieltä lävi, lävitte, enkä, mm. enkä sillä enää tietyllä tavalla mene semmoiseen niin politiikkomoodiin, vaan että mm. nyt teikkaan, että Uskallan, että on, mutta on kasvatettu sen verran hyvässä kodissa, että mä en mihinkään kansakulttuurin niin kitoihin enkä muualle joudu, vaan se just se, että niin kuin, sen ajatukseen tämmöiseen niin kuin, raivokkaaseen niin kuin eteenpäin menemiseen nyt, mm. ja, nyt ja toivottavasti myös tulevina vuosina, kun nyt vaan terveyttä riittää, koska kumminkin 44 ei ole, niin tämä pitää aina, 40 jälkeen tämä aina se, mikä pitää lisätä kaikki lauseiden päätyyn, niin ei niin pahasti katsojat pety sitten, kun yhtäkkiä kuukahtaakin jo Samari ennen 50. Niin. Näinpä, Joo. Oh, all, right, hei, tota, nyt mulla on ajanta Jukadon perällä. Kerro meidän tota, tilanne. No me ollaan nyt tässä on melkein kaksi tuntia nyt oltu istuttu paikan päällä. <laughs> <ja> okay. Ah, <laughs> niin. tota, Ar täytyy sanoa, että niin kuin, siis aika on mennyt tosi nopeasti. Että ainoa, niin kuin, jos ei niin oiskin olisi käynyt pelaa ja Kristeri olisi käynyt itse varmaan salilla, niin ei varmaan olisi tajunnutkaan, että niin kuin, ilta vähän pitemmällä. Niin, niin, oh, niin. jep, huomaat. All right. No hei, tota, mun mielestä tässä on aika kattavasti kyllä nyt käyty tässä podcastissa teikäläistä läpi ja Suomen eSport-skenejä. Mä luulen, että vielä kerran myöskin varmasti myöskin, koska niinku 2.0 on alkun, alkanut siellä päässä. Niin... Hei, hyvä pointti, hyvä pointti. Kyllä joo, ja uskallan tuossa Artikainenkin sanoa, että nyt haluaisi tietää sitten seuraavan kerran, että mä sanoin silleen, että mä voin ilmoittaa se sitten, kun multa nousee joku 140 kiloa penkistä. <hä> <hä> Oho! Ken wow. tietää? No, en, en, mä en lähde kyllä lupailemaan, tässä ei niin virallisesti virallista Mutta ken tietää sitten, että mikä, mitä jos tuo oikea sali, salivaihe tuossa noin purasee. Ja... Ehkä mä, varmaan se mielenkiintoisempi kuin se, että miltä niin kuin fyysisesti näyttää, niin se, että itteni ainakin kiinnostaa ihan sikana nyt, kun on saanut semmoisen vähän niin kuin uuden kickstartin niin ajatteluun ja siihen, että millä mm -hmm. tavalla asioita näkee, niin, niin veikkaan, että myös jossain vaiheessa voi olla mahdollista, että jos oikein innostun, niin johonkin tiettyyn aihe- aihealueeseen. Saatan laittaa itsekin nyt, kun olen sitä aikaisemminkin tehnyt jonkun pienen podcastin pyörättä sitten. Kun tämä on kyllä, oikeasti, kyllä. mä en sitten tiedä, että onko tämä teistä tuntuu tänne niin kuin että nyt on jatkavaa jauhaa tuossa, ja me ei päästä irti tästä. Näin. Ää, ää. Mä, mä, nautin keskustelusta ja tällaista ihan järkyttävästi. Joo, ja täytyy sanoa, että se on kaikista parasta myöskin, sit, kun löytyy just ne oikeat henkilöt myöskin, että löytää se kemia tosi nopeasti tai hitaammin myöskin, se, se on aina hyvä. Että sitten mm -hmm. kun kaikilla on niin jotain sanottavaa, jokaisella on jotain sanottavaa, mutta se pitää uskata sanoa ääneen. Kyllä, ja siis itse huomaan aina, kun mä olen niin sekottele niin silloin mä tiedän, että mä oon niin kuin silleen mukavuusalueella, että on kiva puhuakin. Mm. jos artikuloin liian tarkasti, niin tarkoittaa sitä, että mä jännitän jotain tai yritän vetää jotain roolia. Ei, se, ole, hyvä tuo asia, tuo ei ole hyvä asia, hyvä, <laughs> mm. hyvä. Tässä on tuota, paljon, paljon tota, niin hyviä, hyviä, juttuja meille tulevaisuuteen mietittäväksi. Mikä se sitten onkaan, se, niin se päästään, päästään näkemään tammikuussa. Kyllä. Ja, ja öö, perällä onko sinulla vielä jotain, mitä sä haluaisit kysyä tai sanoa? Kiitos vierailusta. Tämä oli erittäin hyvä setti. Jälleenkin. Onko sen verran tässä että jos nyt ihmisillä on jotain asiaa, niin mut hmm. saa siellä ätsiä kasurinen, mutta saa Twitteristä melko helposti kiinni. Et jos joku asia täysin niin mietityttää ja kaiken sorttinen niin kuin asioista eri mieltä oleminen on ihan jees, niin laittakaa hmm. ihmeessä... Niin kuin Julkisesti tai DM-llä mä mielelläni jatkan näitä. Jos joku keskustelu ei herätti niin mielenkiintoa, että haluaisi keskustella enemmän, niin mä, mä elän näistä. Nämä on, nämä on tosi kiva sitten. Loistavaa. Hienoa. Kiitoksia kovasti, Krister, että pääsit. Oli mahtavaa. Ja kiitos, Jussi, jälleen kerran, että Turun päästä olit vahvistuksena niin kuin aina. Ja tuota siinäpä se oikeastaan. Hyvät kuuntelijat ja, ja katselijat. Tässä oli esports eSportscastin jakso numero 31. Hirveellä tahilla tehdään jaksoja nyt joulukuussa. Tämä tulee ihan just ulos ja seuraavaan nauhoitetaan ihan kohta. Eli hei, mukavaa joulua ja tai joulun odotusta sinne ja silleen. Nähdään kohta. Hei hei. Kiitos kaikille. Heikka. Kiitos. Heikka. Heippa. Heikka. <coughs>